No niin, hyvää iltaa ihmiset ja tervetuloa valtuuston kokoukseen. Viime viikolla oltiin Tampereella kuntapuheenjohtajapäivillä Sinikka ja Tarja ja Osmo ja Marko. Ja kiitos edelleen mukavasta tiimityöskentelystä siellä. Ja Tampereen terveisinä muutama sananen. Itselleni jäi päällimmäisenä mieleen sieltä Minna Karhusen ja Kaarina Jutilan puheenvuoroista se, että kunta on ihmisen koti. Ja kotikunta tarkoittaa myös nuorille turvaa ja yhteenkuuluvuutta. Hyvinvointiyhteiskunta on luottamusyhteiskunta ja sitä rakennetaan kunnissa. Tulevaisuuden uutta kuntaa luotaessa on mielenkiintoista tarkastella nuorille suunnatun tutkimuksen tuloksia heidän odotuksistaan hyvästä elämästä. Yllättävästi tai ei, niin tämän tutkimuksen mukaan 20-30-vuotiaiden odotukset hyvältä elämältä ovat parisuhde, rakkaus, mielekäs työ, vakaa toimeentulo, hyvinvointi, terveys ja läheiset ihmissuhteet. Aika samanlaisia kuin aikaisempina vuosina edellisillä sukupolvilla. Se, minkä nuoret kokevat ongelmana, on yksin jääminen ja riittämättömyyden tunne. Nuorten arvoista nousevat esille tasa-arvo ja yhdenvertaisuus, turvallisuus, ekologinen kestävyys, demokratia ja oikeudenmukaisuus. Se, mitä nuoret odottavat kotikunnalta, ovat muun muassa hyvät työnsaantimahdollisuudet, hyvät palvelut ja hyvät liikenneyhteydet, kohtuulliset elinkustannukset, monipuoliset harraste- ja vapaa-ajanviettomahdollisuudet sekä hyvä asuntotarjonta. Näihin asioihin kuntapäättäjien on tartuttava, jotta kunta on vetovoimainen kaiken ikäisille. On tärkeää ylläpitää ja kasvattaa luottamusta myös kunnan toiminnassa. Sitä voidaan kasvattaa vuoropuhelulla ja osallisuudella, kasvokkain, yhteishengellä ja avoimuuden kulttuurilla. Jutila totesi puheessaan Tampereella, että luottamus on pääomien pääoma. Ja luottamuspääoma on voimaa, vetovoimaa ja ennustettavuutta. Kriisit testaavat luottamusta. Mutta pohjoismainen hyvinvointiyhteiskunta ja vahva, avoin demokratia ylläpitävät luottamusta. Mutta tänään arvioimme valtuustossa osin mennyttä aikaa. Keskustelemme, miten olemme kuntana onnistuneet viime vuonna ja luomme katsetta myös jo tulevaan. Näillä ajatuksilla avaan tämän valtuuston kokouksen. Ja mennään pykälään 21, valtuuston kokouksen laillisuus- ja päätösvaltaisuus. Kokouskutsua on julkaistu kaupungin kotisivulla, julkisten kuulutusten ilmoitustaululla sekä Kotikarjalan lehdessä 15.6. ja Puruvesilehdessä 16.6. Ja kuntalain ja valtuuston työjärjestyksen määräämässä ajassa kokouskutsu on lähetetty sähköisesti kullekin valtuutetulle. Todetaan seuraavaksi läsnäolijat. Joo, puheenjohtaja, hyvää valtuusta, hyvää iltaa. Ennen kuin käyn nimenhuutoon, niin laitan kiertämään listan osallistumisesta sinne kuntamarkkinoille, josta viime valtuustokokouksessa puhuttiin. Eli lyhyesti vaan kerron, tässä kohtaa on niin kuin olennaista se, että saadaan teidän osallistuminen selville, yksityiskohdat selviä sitten vähän myöhemmin, mutta tarkoituksena on 14. päivä syyskuuta lähteä junalla aamulla sinne reissuun. Ollaan yksi yö Helsingissä, käydään kuntamarkkinoilla silloin 14. ja 15. päivä ja tullaan silloin 15. päivä iltapäivällä sitten junalla takas Kitteelle. Ja siinä on tuo lyhykäisyydessään tuo, tässä kohtaa tarvii teidän kohtuullisen vakavan sitovan ilmoittautumisen ja myöhemmässä vaiheessa sitten se, kuka ilmoittautuu, niin se jää omalle vastuulle, että löytyykö enää semmoista niin kuin länsimaista majoitusta siinä kohtaa. Mutta laitan tämän listan kiertämään, merkitkää tähän, jos olette osallistumassa, jos ette ole, niin jättäkää oman nimen kohta tyhjäksi.
No niin, käydään nimenhuuttoon. Eli Auvinen Eeva-Liis, Hakulinen Emmi, Halttunen Sanna, Hasunen Satu, Hirvonen Kirsi, Holopainen Mervi, Ukka Aki, Juvonen Hannu, Kiiskinen Kaisu, Koskinen Marko, paikalla, Kosonen Matti, Lahtela Esa, Leskinen Anna, Lintumäki Juha, Musiikka Sinikka, Muukkonen Birgitta, Mölsä Tiina-Mari, Nenonen Tero, paikalla ollaan, Parvianen Vesa, Pennanen Kari, Pesonen Raija-Liisa, Pirhonen Liisa, Pirhonen Osmo, Putkonen Arto, paikalla etänä, Puustinen Harri, Päivinen Timo, Päiväkumpu Esa, Salmelainen Olli, Sutinen Aki, etänä paikalla, Timonen Tarja, Tolvonen Paula, Törönen Erja, Törönen Sini, Uuksulainen Jaakko, Väkeväinen Unto, viranhaltijoista Hirvonen Pekka, Lammiluoto Pasi paikalla, Siponen Kari, Valoaho Matias, Vuorola Juha, sitten on Tenhonen Eeva ja maankäyttöpäällikkö Kervinen Juha vielä lisäksi, puheenjohtaja siinäpä nimenhuuto. Päätösehdotus. Kaupunginvaltuusto toteaa kokouksen laillisesti koolle kutsutuksi, ja koska nimenhuudon perusteella saapuvilla on 33 valtuutettua ja 2 varavaltuutettua myös päätösvaltaiseksi. Päätös hyväksytty. Mennään kohtaan 22, valtuuston kokouksen pöytäkirjan tarkastajien valinta, ja siellä on ehdotettu Tiina-Mari Mölsää ja Tero Nenosta. Käykö teille? Miten Tero? Kyllä käy. Selvä. Ja heidät valittu. Kohta 23. Henkilöstökertomus vuodelta 2021. Ja tätähän on käsitelty yhteistyötoimikunnassa sekä hallituksessa ja te olette sen saanut luettavaksenne. Avaan keskustelun tästä asiasta. Ole hyvä, Vesa Parvien. Joo, arvoisa puheenjohtaja. Ääni on vähän hävessä. Tiivistän tätä kertomusta nyt tässä. Tässä likinä tulee esiin nyt tämä työntekijöiden jaksaminen, eli työterveydenhoito. Tämähän on lähestulkoon nollassa nyt ollut jonkin aikaa. Ja ihmiset ikääntyy. Ja tuossa luvin Kevan arvioon Pohjois-Karjalasta vuonna 2029, kaukanahan se on, niin 37% nykyistä työntekijöistä eläköityy. Ja tämä samantyyppinen kehitys on koko Suomessa. Eli kunta-ala ei ole niinkään vetovoimainen tänä päivänä. Valitettavasti. Ja sitten jos ajatellaan tätä, että miten jaksetaan, niin huonosti jaksetaan, jos ei saada apua työterveyden puolelta. Niin kysynkin tässä, niin kuin lupasin, jotta tiivistän tätä puhetta, niin kysynkin 2023, se on aika lähellä. Nyt
siirrytään tähän uuteen järjestelmään, eli alue. Tämä terveydenhoito kaikilta osilta, niin miten hoidetaan tämä työterveydenhoito tässä rytinässä, kun ei nytkään pystytä, niin kaikki kai uudistuu ja kaikki toimii hirmu hyvin sitten. Kiitoksia. Kaupunginjohtaja, ole hyvä. Joo, kiitokset ja arvoisat valtuutetut. Eli ihan välittömästi kesälomien jälkeen ollaan tämän kysymyksen edessä. Ja nythän kun tämä hyvinvointialueuudistus tulee, niin sehän tarkoittaa sitten sen jälkeen sitä, että sinun työterveys ei ole enää meidän in-house-yhtiö. Ja siinä oikeastaan kaksi vaihtoehtoa annetaan kunnille, jos ei oteta huomioon, että jotakin tapahtuu sitten sinun työterveyden omistussuhteessa. Eli meidän pitäisi joko ostaa sinun työterveyden osakkeita, jolloin me pystyttäisiin hyödyntämään käytännössä sinun työterveyden palveluita, tai sitten me joudutaan kilpailuttamaan tämä työterveyspuoli. Ja nämä kaksi vaihtoehtoa tulee välittömästi punnittavaksi tuossa elokuussa. Ja tiedän, että esimerkiksi Pohjois-Karjalassa nyt yksi kunta on jo aloittanut tämän kilpailutusprosessin. Ja heillä on tavoitteena, että sitten vuodenvaihteessa mahdollisesti vaihtuu sitten toimija. Ja saman edessä ollaan mekin. Että tämä on niin kuin ikävällä tavalla vähän sitonut meidän käsiä tämä nykyinen tilanne, kun ollaan tässä muutosvaiheessa. Toivotaan, että löytyy hyvä ratkaisu. Kiitos. No niin, kiitos vastauksesta. Onko muita puheenvuoropyyntöjä? Sini Törönen, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Hyvin samantyyppisiä asioita on mielessä ollut mitä Vesallakin. Eli hyvin laadittu oli tämä henkilöstökertomus ja positiivistahan oli se, että ne sairauspoissaolot on vähentyneet. Henkilöstöikärakenne on kuitenkin korkeahko ja eläköitymisiä on tulossa. Ja erityinen huomio tietysti varmaan kiinnittyy siihen vakituisen henkilöstön melko korkeaan ikärakenteeseen ja siihen, että työvoimasta on puute jo maakunnallisestikin, että miten saadaan jatkossa turvattua sitten asiantunteva työvoima tänne Kiteelle. Ja onko jotain keinoja jo mietitty, että millä mahdollisesti voitaisiin pidentää työuria, tai mitä voidaan tehdä ikääntyvän henkilöstön työkyvyn ylläpitämiseksi. Että tässä raportissa toki luki, että sairauspoissaolojen niin kuin määrä on merkittävän paljon korkeampi yli 50-vuotiailla, mutta siitä raportista jäi vähän epävarmaksi, että onko se suhteutettu ne poissaolomäärät sitten eri ikäluokkien kesken, että no, kysymysmerkiksi jäi se kuitenkin, niin kuin siinä nousee esiin, että myös että alle 30-vuotiailla on keskimäärin saman verran sairauspoissaoloja kuin 30-50-vuotiailla, mutta miten ne on suhteutettu ne taulukot, niin niitä en osannut arvailla. Ja tuo sama niin kuin lääkärin puute työterveyshuollossa, niin kuin minkä Vesa nosti tuossa äsken esiin, niin sehän on varmasti ollut yksi vaikuttava tekijä, mutta hyvä, että siihen on ratkaisuja sitten syksyllä tulossa ja päätöksiä, niin kuin äsken vastasitkin siihen jo. Yhtenä asiana vielä niin noihin henkilöstöjuttuihin, niin on nämä henkilöstön koulutuspäivät, niin jäin miettimään sitä, että onko tarkoituksenmukaisempaa joskus miettiä henkilöstön koulutusten sisältöä ja niiden tarpeellisuutta enemmän kuin koulutuspäivien määrää. Kiitos. Kiitos Sinille. Oliko muita puheenvuoropyyntöjä? Ei näy. Keskustelu tältä osin päättyy. Joo, kiitos puheenjohtaja. Sopiiko, että Eeva kertoo vähän näistä taulukoista ja tietysti toi huomio tuolla, että myös näissä nuorimmissa ikäryhmissä nyt on näitä poissaoloja esiintynyt, niin siihen mekin kiinnitettiin huomiota kyllä ihan erityisesti. Ja noin yleisesti tuo raportti antaa yhden kuvan ja tässähän nyt kevään aikana toteutettiin työhyvinvointikysely ja sitähän ei ole vielä täällä niin kuin valtuustossa ollut esillä, mutta se taas toisaalta antoi
Siinä oli yli 80% vastauskattavuus ja voisi sanoa näin karkeasti, että kaikissa osa-alueissa oli kehitetty hyvään suuntaan ja vertailuryhmiinkin nähden niin oltiin kuntana kyllä erinomaisella tasolla. Mutta haluatko Eeva kommentoida niihin taulukoihin ja erityisesti tähän nuorempaan mikä kyllä oli semmoinen erikoinen. Joo, henkilöstösihteeri Eeva Tenhonen, mutta tule tänne eteen ja ota mikrofoni, niin kuuluu myöskin tuonne linjojen päähän. Eli sairauspoissaoloja ollaan katsottu koko henkilöstön keskuudesta ja nythän ne on vuonna 2021 olleet merkittävästi pienemmät mitä meidän edellisenä vuonna. Ja jos ajatellaan valtakunnallisia lukuja, niin sehän on äärimmäisen hyvä taso. Toki ollaan huolissaan siitä, että nyt meillä on yli 30 päivää sairastavien päivän kesto, niin siinä on henkilömäärä lisääntynyt. Eli tavallaan se on sellainen. Ja sitten alle 39-vuotiaat, niin heidän sairaspäivien määrä on jopa kolminkertaistunut. Ja se on niin kuin huolestuttava asia, että jos me ajatellaan, että meillä on ikääntyvä henkilöstö, joissa on paljon fyysistä työtä, niin ollaan siinä tasossa jo sitten näissä nuorissa yhtä pitkällä. Eli se, että mitä tehdään, se ei ole yksistään meillä Kitteen kaupungin asia eikä pulma, vaan ihan valtakunnallinen trendi on myöskin ollut se, että tässä nuoressa ikäpolvessa niin se sairauspoissaolojen määrä sitten kasvaa. Työterveyshuollosta tuosta puhuttiin, se on huolestuttanut meitä myöskin koko organisaatiota ja henkilöstöpalveluja, että mitä me voidaan sille tehdä. Huoli on myöskin siitä tulevasta. Ja sitten tuossa hyvinvointialueen muodostuessa, niin sehän tarkoittaa, että työnantajana joudumme huolehtimaan sitten meidän jäljelle jäävästä organisaatiosta, eli sitten kaupungin henkilöstöstä ja siitä työterveyshuollosta. Ja niin kuin tuossa kaupunginjohtaja kertoi, niin sitten ne ratkaisut, että tehdäänkö mitä sitten sen työterveyden osakkeiden kanssa vai lähdetäänkö sitten sinne kilpailutuksen puolelle. Koulutuspäivistä, niin on hyvin paljon sieltä työyksikkötasolta, että mitä koulutusta tarvitaan. Ollaan kerrottu, että kehityskeskusteluissa kartoitetaan niitä tarpeita ja sitä mukaan sitten talousarvioon niitä rakentuisi. Siitä, että miten niitä kirjataan meidän HR-järjestelmään, niin sitä ollaan myöskin painotettu, että kaikki koulutukset tulisivat kirjatuksi sinne. Että sitten jos on lyhyitä webinaarikoulutuksia, niin ne hyvin herkästi jääpi sieltä kirjoamatta. Mutta sitten ollaan myöskin henkilöstöpalveluissa satsattu siihen, että ollaan katsottu vuosittain, että mitkä on ne meidän isot koulutusohjelmat, joita me pystyttäisiin sitten henkilöstöpalvelujen puolesta ja työnantajan puolesta tarjoamaan henkilöstölle. Ja meillä on ollut isoja koulutuspaketteja esimiehille, joilla tuetaan sitä esimiestyötä. Ja nyt eritoten, niin kuin tänä vuonna on ollut tuo asiakaspalvelukoulutus, että kaikki osallistuu siihen. Samoin tietoturvaan, tietosuojaan olevat koulutukset, että koko organisaatio osallistuu niihin. Eli tavallaan sitä osaamisen kehittämistä ollaan kyllä pyritty tuomaan aika laajasti. Ja samaten tähän tällekin 2022 vuodelle, niin ollaan aina talousarvioon kirjattu jotakin vähän isompaa. Ja sitten se ammatillinen osaaminen tulo sieltä lain ja yksiköiden pohjalta. Pitkäkestoisia sairaspoissaoloja myöskin seurataan. Ja nehän on sellaisia asioita, että kun terveys ei kato ikää, et on nuorempia ja on iäkkäämpiä ja sitten jos siellä on leikkauksia tai hoitotoimenpiteitä, niin sitä mukaan kun pystytään palaamaan sieltä työkykyyn, niin tuetaan tietenkin sitten työnantajan puolelta, että on erilaisia ratkaisuja, että joko restauroidaan sitä työtehtävää tai tehdään jotakin osa-aikaratkaisuja, että pystytään palaamaan niin kuin pikkuhiljaa. Et niihin se valmius kestää oman aikansa ja siinäkin meillä on tietty henkilömäärä, katsotaan vähän niitä, että mitä ne prosentuaalisesti on niin kauan, niin kuin me voidaan niihin työterveyshuollon näkökulmasta puuttua tai auttaa. Ja tässäkin asiassa työterveyshuollon rooli on aika merkittävä, että työterveyshuolto tukkoo myöskin työnantajia, esimiehiä, sitä työntekijää, että mitkä vaihtoehdot meillä on käytettävissä. Kiitos Eeva. Vieläkö on jollakin halu kommentoida tähän asiaan? Ei näy olevan pyydettyjä puheenvuoroja.
Eli kaupunginvaltuusto hyväksyy henkilöstökertomuksen vuodelta 2021 ja asia käsitelty siltä osin. Mennään asiakohtaan 24 vuoden 2021 arviointikertomus. Ja tarkastuslautakunnan puheenjohtaja Sanna Halttunen, voit käyttää ensimmäisen puheenvuoron. Ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja sekä hyvät kansanvaltuutetut, viranhaltijat ja muut läsnäolijat. Tarkastuslautakunta on kaupunginvaltuuston alainen toimielin, joka asetetaan kuntalain mukaisesti valtuuston toimikautta vastaavien vuosien hallinnon ja talouden tarkastuksen järjestämistä varten. Tarkastuslautakunnan tehtävänä on valmistella valtuuston päätettävät hallinnon ja talouden tarkastusta koskevat asiat. Tarkastuslautakunta arvioi, ovatko valtuuston asettamat toiminnan ja talouden tavoitteet kunnassa ja kuntakonsernissa toteutuneet ja onko toiminta järjestetty tuloksellisella ja tarkoituksenmukaisella tavalla. Lisäksi tarkastuslautakunta arvioi talouden tasapainotuksen toteutumista tilikaudella sekä voimassa olevan taloussuunnitelman riittävyyttä, jos kunnan taseessa on kattamatonta alijäämää. Tarkastuslautakunta myös huolehtii kunnan ja sen tytäryhteisön tarkastuksen yhteensovittamisesta. Tarkastuslautakunta valmistelee kunnanhallitukselle esityksen tehtävien koskeviksi hallinnon säännön määräyksiksi sekä arvioinnin ja tarkastuksen talousarvioksi. Lisäksi tarkastuslautakunta valvoo kuntalaissa säädetyn sidonnaisuuksien ilmoittamisvelvollisuuden noudattamista ja saattaa sidonnaisuusilmoitukset valtuustolle tiedoksi. Arviointiin liittyvät havainnot on esitetty tarkastuslautakunnan kaupunginvaltuustolle laatimassa arviointikertomuksessa, joka on toimitettu valtuutetulle kokousmateriaalin mukana. Arviointikertomus on tiivistetty katsaus siitä, miten tilivuodelle asetetut tavoitteet ovat kunnassa toteutuneet. Asioita valmistelevat viranhaltijat ja esittelijät sekä luottamushenkilöt voivat käyttää arviointikertomusta hyödykseen monella tavalla. Nykyinen tarkastuslautakunta aloitti toimintansa elokuussa 2021 valtuustokauden vaihtuessa kesken vuotta. Olen itse toiminut tätä valtuustokautta aiemmin 12 vuotta tarkastuslautakunnan jäsenenä ja yhden valtuustokauden tarkastuslautakunnan puheenjohtajana. Tarkastuslautakunta on pyrkinyt entisestään parantamaan arviointikertomuksen luettavuutta, selkeyttä ja havainnollisuutta. Olemme arvioineet valtuuston hyväksymien tavoitteiden toteutumista neljällä selkeällä eri värillä. Vihreä väri tavoitteen kohdalla tarkoittaa luonnollisesti, että tavoite on toteutunut. Keltaisella merkitty tavoite ei ole vielä kokonaan toteutunut ja punaisella värillä merkitty tavoite ei ole toteutunut. Harmaa väri tavoitteen kohdalla tarkoittaa, että tavoitetta ei ole voitu esimerkiksi epätarkoituksenmukaisen mittarin tai muun syyn vuoksi arvioida. Punaisella ja harmaalla värillä merkittyihin tavoitteisiin kannattaa luonnollisesti kiinnittää erityishuomiota. Värien lisäksi tarkastuslautakunta on voinut perustella arviointia tavoitteen toteutumisesta tai kommentoida muuten tavoitetta tai sen toteutumista. Arviointikertomus on hyödyllinen asiakirja jokaiselle luottamushenkilölle sekä kaupungin viran- ja toimenhaltijalle, miksei myös yksittäiselle kuntalaiselle. Se sisältää tiivistetyn kuvauksen tilivuoden onnistumisista ja epäonnistumisista. Arviointikertomusta voidaan hyödyntää myös kehittämisen näkökulmasta. Arviointikertomuksen on koottu myös edellisten vuosien tapaan yhteenveto aiempien vuosien arviointikertomusten johdosta tehtyjen toimenpiteiden arvioinnista. Arvioinnin perustana ovat olleet kaupunginvaltuuston talousarviossa ja taloussuunnitelmassa hyväksyvät toiminnalliset ja taloudelliset tavoitteet sekä kaupunginhallituksen 31.3.2022 hyväksymä vuoden 2021 tilinpäätös. Tarkastuslautakunta on perehtynyt toimielinten päätöksiin ja kokouksissa oli vuoden aikana kuultavina kaupunginjohtajan lisäksi eri tehtäväalueiden johtavia viranhaltijoita, kaupungin tytäryritysten toimitusjohtajat sekä kaupunginvaltuuston ja hallituksen puheenjohtajista. Tarkastuslautakunta osallistui syyskuussa webinaarina järjestettyyn koulutukseen. Vanha ja 23.8.2021 valittu uusi tarkastuslautakunta kokoontuivat vuoden aikana yhteensä 9 kertaa. Kiteen kaupungin vastuullisena tilintarkastajana toimii JHTHT Taina Törrönen PDO Audiator Oy:stä.
Kaupungin tilinpäätös on ollut ylijäämäinen vuodesta 2014 lähtien ja taseeseen kertynyttä kumulatiivista alijäämää on jo 26,5 miljoonaa euroa, mikä on noin 2700 euroa per asukas. Vahva talous antaa hyvän lähtökohdan kuntatalouden hoitamiselle ja toimintojen kehittämiselle. On kuitenkin hyvä muistaa, että konsernitasolla taloudessa on edelleen haasteita. Tilinpäätös toteutui vuonna 2021 talousarviota parempana. Tilikauden tulos 2,8 miljoonaa euroa on lähes 1,2 miljoonaa euroa muutettua talousarviota parempi. Verotulot toteutuivat 1,5 miljoonaa euroa alkuperäistä talousarviota paremmin ja tulosta paransivat myös valtiolta saadut koronatuet. Tilikauden tulos on hyvä, vaikka sitä heikensi noin 1,2 miljoonan euron varaus, jolla varaudutaan Siun soten alijäämiin ja kuntayhtymän purkautumiseen tämän vuoden lopussa. Kaupungin toimintakate, miinus 69,1 miljoonaa euroa, heikkeni edellisestä vuodesta maltilliset 1,1%. Toimintakate toteutui 0,5 miljoonaa euroa muutettua talousarviota parempana. Kaupungin taloudellisen puskurin tuleekin olla vahva, sillä emme välty kiteelläkään tulevien vuosien haasteita ja haasteista ja epävarmuustekijöistä. Olemme uuden edessä, kun toimintoja järjestellään uudenlaisten itsehallinnollisten maakunnallisten toimintamallien ja organisaatioiden kautta. Tuleviin valtionosuuksiin liittyy epävarmuutta ja verotuskäytäntöjä muutetaan. Siun sote-kuntayhtymän alijäämät jäävät jäsenkuntien maksettaviksi. Ensi vuoden alusta aloittavat toimintansa uudet hyvinvointialueet, toisin kuin arviointikertomuksessa puhutaan maaliskuun ajankohdasta. Meillä on Kiteellä omiakin haasteita, joista mainittakoon korkeat työttömyysluvut ja osaavan työvoiman saatavuus useilla eri toimialoilla. Avoimien työpaikkojen ja työvoiman kohtaanto-ongelmaan tulisi löytää ratkaisu. Kaupunkia rasittaa edelleen heikko ja entisestään heikkenevä huoltosuhde, varsin matala tuloverotaso, negatiivinen muuttoliike sekä elinkeinoelämän haasteet, joita ei ainakaan helpota maailmanpoliittinen epävakaa tilanne. Työllisyyspalvelut ovat siirtymässä kuntien vastuulle vuonna 2024. Onko tämä meille uhka vai mahdollisuus? Kiteen kuntatalouden seuranta oli vuonna 2021 reaaliaikaista ja talouden hoito suunnitelmallista. Verotulot kasvoivat edellisestä vuodesta 2,7%, eli noin 0,9 miljoonaa euroa. Siitäkin huolimatta, että tuloveroprosenttia laskettiin edellisestä vuodesta 0,25%. Valtionosuudet laskivat edellisestä vuodesta 2,6%, eli noin 1,1 miljoonaa euroa. Vuonna 2021 valtionosuuksissa oli aiempaa vuotta huomattavasti vähemmän koronapandemiasta johtuvia valtionosuuden korotuksia. Vuosikate 5,7 miljoonaa euroa riitti lähes kaksinkertaisesti poistoihin, jotka olivat 2,9 miljoonaa euroa. Taloudelliset tavoitteet toteutuivat vuonna 2021 varsin hyvin ja toiminnalliset tavoitteet jokseenkin hyvin. Vain 3 tulosaluetta ylitti käyttötalouden toimintakatteen. Tulosalueista elinvoima ja omistajaohjaus jäi toiminnallisista tavoitteista eniten. Investointitaso jäi vaatimattomaksi ja investointien toteuma oli alle puolet talousarviossa määriteltyyn tasoon verrattuna. 2,1 miljoonan euron nettoinvestoinnit pystyttiin kuitenkin rahoittamaan toiminnan rahavirralla, eikä uutta velkaa otettu. Pitkäaikaista lainaa lyhennettiin lähes miljoonalla eurolla. Kaupungin lainamäärä asukasta kohde on erittäin maltillinen, 338 euroa per asukas. Tarkastuslautakunta on myös aiempina vuosina kiinnittänyt huomiota tyhjinä oleviin ja vajaalla käytöllä oleviin kiinteistöihin. Palvelutuotannon kannalta tarpeettomista kiinteistöistä on syytä luopua suunnitelmallisesti. Lisäksi kaupungin vuokrataloyhtiöiden heikkokuntoista ja vajaakäytöllä olevaa vuokra-asuntokantaa tulee edelleen vähentää. Suunnitelmallista työtä uusien vuokralaisten löytämiseksi Puhoshalliin ja muihin kaupungin omistamiin elinkeinokäyttöön soveltuviin vapaisiin kiinteistöihin on edelleen jatkettava. Henkilöstön keski-ikä 51 vuotta on huomattavasti valtakunnallista keskiarvoa korkeampi. Keskimääräiset sairauspoissaolot työntekijä kohti laskivat edellisestä vuodesta, vaikka koronapandemia vaikutti edelleen sairauspoissaolojen määrään.
Sairauspoissaoloja oli 11,2 kalenteripäivää työntekijä kohden, kun vastaava luku oli edellisenä vuonna 13,4 kalenteripäivää. Työterveyshuollon palvelujen resurssit olivat Kiteellä vuonna 2021 täysin riittämättömät. Henkilöstö on kaupungin tärkein resurssi. Sen osaamiseen ja kehittämiseen tulee kiinnittää riittävästi huomiota. Kaupungin vakituisen henkilöstön eläköitymisvauhti on hälyttävän nopeaa. Meidän tulee suunnata entistä enemmän voimavaroja kaupungin myönteisen kuntakuvan luomiseen työvoimapulan helpottamiseksi. On huomioitava, ettei elinkeinopäällikön tai viestintäpäällikön tehtäviä täytetty aiempien toimenhaltijoiden jätettyä tehtävänsä. Poliittisten ryhmien välinen yhteistyö on kehittynyt, mutta siinä on edelleen parantamisen varaa. Puitteet yhteistyön rakentamiselle ja kaupungin kehittämiselle ovat vahvistuneet, sillä niin viranhaltijoilla kuin luottamushenkilöilläkin on mahdollisuus kehittää Kiteetä ilman talousrasitteita. Satsaukset kaupungin elinvoimaan ja kuntalaisille tärkeisiin palveluihin ovat tärkeimmät kehitettävät asiat unohtamatta työllisyystilannetta ja elinkeinoelämän toimintaedellytysten turvaamista. Kaupungin talous on saatu 8 vuoden aikana vahvasti ylijäämäiseksi, joten Kiteellä tulisi nyt entistä voimakkaammin panostaa erityisesti paikkakunnan elinvoimaan, lisätä voimavaroja elinkeinojen kehittämiseen ja koettaa saada jarrutettua muuttotappiota. Toimintaympäristön tulee mahdollistaa uusien työpaikkojen syntyminen ja tukea nykyisten työpaikkojen säilymistä. Toivon viranhaltijoita ja luottamushenkilöitä pitkän tähtäimen näkemystä ja tahtoa turvata kuntalaisille tärkeät palvelut sekä ennakkoluulottomuutta ja pitkäjänteisyyttä kaupungin elinvoimaa kehittävissä asioissa. Kiteen kaupungin veropohja on haasteellinen, joten talouden tasapainossa pitäminen edellyttää edelleen tarkkaa kulujen seurantaa. Talouden hoidon on oltava jatkossakin asianmukaista ja määrätietoista. Vuotta 2021 leimasi edelleen koronapandemia, joskin epidemiaan osattiin jo varautua paremmin ja suhtauduttiinkin jokseenkin eri tavalla. Vuosi 2021 oli myös kuluvan valtuustokauden ensimmäinen vajaa toimintavuosi. Valtuusto- ja luottamushenkilöelimet uusiutuvat voimakkaasti vaalien myötä. Uusi valtuusto ja uudet luottamushenkilöt pyrkivät huomioimaan kaikessa toiminnassa kaupungin elinvoiman, johon me tarvitsemmekin tuntuvia satsauksia. Kaupungin elinvoiman kehittäminen nähdään yhteisenä päämääränä ja välttämättömänä nykyisen palvelutason säilyttämiseksi sekä uusien yritysten, työntekijöiden ja asukkaiden houkuttelemiseksi Kiteelle. Tarkastuslautakunta kiittää kaikkia niitä tahoja, jotka ovat myötävaikuttaneet kaupungin myönteiseen kehitykseen vuonna 2021. Kaupungin taloutta on edelleen vahvistettu ja me kaikki voimme olla sen johdosta tyytyväisiä. Kiitos kaupungin johdolle ja johtoryhmälle edelleen määrätietoisesta ja tuloksekkaasta työstä Kiteen ja kiteeläisten hyväksi. Kiitos myös luottamushenkilöille, johtaville viranhaltijoille ja muulle henkilöstölle kiteeläisten eteen tehdystä työstä. Kaikki yhdessä tavoitteisiin sitoutumalla me saavutamme odotukset elinvoimaisesta, vahvasta ja viihtyisestä Keski-Karjalan keskuksesta. Lisäksi tässä lopussa haluan vielä kiittää myös tarkastuslautakunnan jäseniä sitoutumisesta haasteelliseen ja vastuulliseen tehtävään. Hyppääminen kesken vuoden tärkeän luottamustehtävän ei ole välttämättä helppoa. Olemme ottaneet asioihin kantaa, olemme saaneet välillä pitkiksikin venyneissä kokouksissa aikaan hyviä keskusteluja ja jokainen lautakunnan jäsen on ollut sitoutunut tehtävään. On ollut mielenkiintoista palata tarkastuslautakuntaan ja sen puheenjohtajaksi. Toivotan teille kaikille oikein hyvää juhannusta sekä oikein lämmintä ja aurinkoista kesää. Kiitos Sannalle ja avaan keskustelun tästä pykälästä. Olkaa hyvä. Ei pyydettyjä puheenvuoroja myöskään etänä. Mennään päätösesitykseen. Eli kaupunginvaltuusto merkitsee tarkastuslautakunnan arviointikertomuksen 2021 tiedokseen ja pyytää kaupungin hallitukselta ja muilta toimielimiltä selvitykset arviointikertomuksessa 2021 esitetyistä havainnoista lokakuun 2022 loppuun mennessä. Ja päätösesitys hyväksytty ja tämä pykälä käsitelty. Mennään kohtaan 25, Kiteen kaupungin tilinpäätös vuodelta 2021. Ja tehdään niin, että
Kaupunginjohtaja esittelee meille tuota tilinpäätösasiakirjaa, jonka jälkeen käydään siitä keskustelu niin, että ensin ryhmäkeskustelut ja sitten käydään se asiakirja luvulta läpi ja voitte sitten aina sen kyseisen luvun kohdalla pyytää puheenvuoroja kyseisestä asiasta. Ja sen jälkeen sitten tilintarkastuskertomus. Onko Sanna teillä tarkoitus lukea sitä kertomusta tai esitellä sitä? Okei, selvä, mennään sitten siihen. Mutta lähdetään siitä kaupunginjohtajan esittelystä. Ole hyvä, Pekka. Kiitokset arvoisa puheenjohtaja ja arvoisat valtuutetut. Ja täytyy sanoa, että tarkastuslautakunnan puheenjohtaja oli kyllä hyvin tarkkaan referoinut meidän tilinpäätöstä. Ja kaikki keskeisimmät luvut tuli sieltä esille ja samoin toimintaan liittyvät analyysit. Mun mielestä vastasi hyvin sitä, mitä on pyritty tässä tilinpäätöskirjassa myös esittämään. Ehkä joitakin kohtia sieltä kannattaa silti nostaa esiin. Esimerkkinä tämä Kiteen kaupungin asukasluku, sehän jatkoi edelleen vuoden 2021 aikana laskuaan, mutta tämä lasku oli jo selvästi maltillisempi, mitä esimerkiksi vuonna 2020. Eli vuonna 2020 asukasluku pieneni noin 200 asukkaalla, ja vastaavasti 2021, niin tämä vähenemä oli enää 57 asukasta. Ja samoin näyttää siltä, että vuonna 2021 tämä kuntien välinen muutto, niin tämä ei ollut enää niin ikävä asia myöskään Kiteelle, eli kuntien välisessä muutossa tappiota oli vain 7 henkilöä, kun sitä edellisenä vuonna oli peräti 98. Ja maahanmuutossahan meillä oli muuttovoittoa 72 henkilöä, että se on ihan keskeistä huomata. Mutta toki asukasluku väheni edelleen, koska sitten lapsia syntyi 51 ja vastaavasti kuolleita oli 169. Ja ehkä noista viranhaltijoista, siinä nostettiin esille myös nämä viranhaltijat, ja kyllähän viranhaltijoiden vaihtumistahti on ollut kovaa, ja niin kuin tiedetään, niin meidän talousjohtaja jäi käytännössä virkavapaalle 14.8. ja sitten Juha Vuorela on hoitanut tätä viransijaisuutta ja edelleen Teppo Koskinen irtisanoutui ja siihen valittiin sitten sijalle Pasi Lamminluoto Liperistä. Ja niin kuin tuossa nousi esille, niin elinkeinopäällikön ja viestintäpäällikön tehtävää ei ole täytetty ja osaltaan se liittyy tähän, että ollaan kauaskantoisesti pyritty suunnittelemaan, miten tätä elinvoimatyötä tehdään tulevaisuudessa, ja sen takia nämä tehtävät on ollut nyt toistaiseksi täyttämättä. Kiteen imagon ja rakentamiseen on jo suunnitelmaa olemassa, eli tämä imagon rakentaminen alkaa nyt syksyn aikana, kun saadaan näitä rekrytointia tehtyä, ja tämmöistä yleistä keskustelua on käyty kuntien osalta, että tulevaisuudessa se imagon rakentaminen just keskittyisi enemmän tähän Kiteeseen ja ehkä tämä Keski-Karjala jäisi siellä markkinoinnissa vähemmän. Ja huolimatta koronasta, niin myös vuoden 2021 aikana niin hallintokunnissa kyllä tapahtui, eli vaalien jälkeen onnistuttiin hyvin järjestämään koulutuksia ja samoin uusien valtuutettujen perehdyttämiseen kiinnitettiin merkittävästi huomiota, ja samoin tulla sivistyspuolella niin uusia projekteja ja projektirahoituksia saatiin sinne ja projektit lähti käyntiin. Ja tekniselläkin keskuksella hankkeet edistyi siinä määrin kuin oli mahdollista, ja esimerkkinä nyt tuo rantakentän projektin loppuun saattaminen. Ihan viimeistelyhän tapahtui vasta tämän vuoden puolella, mutta se nyt on kuitenkin sitten finaalissa siltä osin. Elinvoimatyötä on tehty ja tehdään edelleen, ja elinvoimatyön vahvistaminen niin se on yhtenä keskeisistä tavoitteista. Ja ehkä isompia asioita, mitä viime vuoden aikana tapahtui, niin ELOT-hanke lähti hyvin käyntiin. Siihen löydettiin hyvät hankevetäjät ja se edelleen poiki tämän PAKU-hankkeen. Ja nyt toivotaan, että tämä pakastekuivauslaitteistojen hankintaprojekti sitten pikkuhiljaa rupesi täyttämään näitä meidän tyhjiä tilojakin. Ja tässä hankkeessa tilanne, voisiko sanoa, tällä hetkellä on erittäin lupaava. Verotulot äsken käsiteltiin ja samoin toimintakate, tilikauden tulos.
tilikauden tuloksesta vielä, eli 2,8 miljoonaa euroa, se oli vuonna 2021. Ja erilaisia arvioita on sitten esitetty siitä, että paljonko se perustui koronatukiin, ja yhden laskelman mukaan siitä olisi lähes puolet sitten loppujen lopuksi kuitenkin perustunut koronatukiin. Eli kyllä tämä koronatukien merkitys myös viime vuonna niin oli merkittävä. Eli koronatukia viime vuonnakin maksettiin paljon, ja kun niitä tulee montaa kautta, eli valtioavustusten kautta, erityisesti sivistyspuolelle, ja niitä on osittain käyttämättä myös tänä vuonna, osa niistä siirtyi vuoden 2022 puolelle. Valtionosuuksissa näkyy koronatukia ja samoin sitten verotuksen puolella, verotulojen puolella, eli esimerkiksi tämä yhteisöveron korotettu maksatus, niin se oli vielä viime vuoden puolella voimassa. Mutta kokonaisuutena niin ollaan tyytyväisiä toki tähän viime vuoden tilanteeseen, ja niin kuin ollaan paljon puhuttu, niin tämä vuosi on aikamoinen muutosten vuosi, ja erityisesti ensi syksyn talousarvion laatiminen vaatii erittäin huolellista harkintaa, koska sitten vuodesta 2023 jo jotain tiedetään, mutta vuoden 2024 talous on sitten merkittävästi hankalammin ennustettavissa. Siitä ollaan maakunnallisella tasollakin tehty laskelmia nyt, ja tietenkin pyritään parhaamme mukaan varautumaan tähän Siun soten kuntayhtymän purkamiseen ja uuden kunnan tuloon. Mutta tässä vähän pyrin täydentämään tarkastuslautakunnan puheenjohtaja hyvin kattavaa lausuntoa. Kiitos. Joo, kiitos kaupunginjohtajalle, ja sitten mennään keskusteluun, ja ensimmäinen puheenvuoro on kaupunginhallituksen puheenjohtaja Sinikka Musiikalle. Ole hyvä. No niin, kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, viranhaltijat ja muut kuulijat. Vähän tässä mennyttä ja olevaakin ja tulevaakin. Tilinpäätös oli mukavaa luettavaa. Se sisältää menneen vuoden, joka sekin oli poikkeuksellinen. Mutta kaupunkina pärjäsimme suurelta osin hyvin, niin kuin tuossa edellä jo kuultiinkin. Kaupunginjohtajan esittely antoi hyvän kuvan tilinpäätöksestä, samoin tarkastuslautakunnan puheenjohtajan puhe. Työtä tehdään paljolti niin sanotusti kulisseissa, mutta ei kuitenkaan salaa. Avoimuuteen on kiinnitetty paljon huomiota niin valmistelussa kuin päätöksenteossa. Hallitukselle esitänkin tässä vaiheessa erityiskiitoksen sujuvasta yhteistyöstä ja tavoitteellisesta asenteesta työhön. Tämä kuluva vuosikaan ei mene ilman erityishaasteita. Niistä jo saatiin tietoa arviointikertomuksen yhteydessä. Suurimpana huolena tietenkin on meillä Ukrainan sota ja sen tuoma talouden ja elinvoiman haasteet, inhimillisen hädän ja kärsimyksen lisäksi. On olemassa sanonta, ettei mitään niin pahaa, ettei jotain hyvääkin. Ukrainalaisten tulo Kesälahdelle ja Kiteelle on ainakin elävöittänyt koko Kesälahden pitäjän meininkiä ja toimeliaisuutta Kesälahdella. Kouluverkkoselvitystäkin jouduttaneen varmaan uudelleen arvioimaan lasten lukumäärän kasvaessa. Vuoden 2021 tilikauden tulos oli siis hyvä. Kaupunkistrategia on valmis, uusi talousjohtaja on valittu, työ, vaikka entinenkin oli erittäin hyvä, mutta uusia tuulia tulee. Työttömyys on laskenut, asukasmäärän laskukin näyttäisi maltillisemmalta. Kaupunginjohtaja kertokin tuosta pakastekuivauslaitoksesta Puoksessa, se on hyvässä myötätuulessa. Vetytalouden selvittelyyn saimme maakuntaliitolta myönteisen rahoituspäätöksen, siitä loppuraportti tulee syksyn aikana. Pajarinniemeä kehitetään ja Keski-Karjalan yhteistyö on tiivistä. Kumppanuuspöytiä on pidetty, kuntalaisia kuunnellen, niihin on kyllä nyt tullut toivetta, että jonkinlaista muutosta saataisiin kumppanuuspöytään. Katsotaan, millaiseksi saadaan nyt seuraavat kumppanuuspöydät muodostumaan. Kaupungin taloutta on hoidettu niin hyvin kuin sitä kuuluukin hoitaa. Viranhaltijat ovat tehneet taidolla ja ahkeruudella hyvää työtä.
kiitos kaikille osallisille ja samalla toivotan hyvää kesää. Osallistukaa kesän tapahtumiin ja juhlikaa 30-vuotista kaupunkina olemassaoloa. Kiitos. Kiitos Sinikalle ja sitten siirrytään keskusteluissa ryhmäpuheenvuoroihin ja ensimmäinen keskustalle Anna Leskinen. Ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Tilinpäätös on tosiaan hyvin laadittu ja talouden tunnusluvut ovat hyvällä tasolla. Verotulot on lisääntyneet ja nettomenotkin kasvaneet vain hieman. Kokonaisuutena tilinpäätöstä lukiessa on todettava, että tähän saakka tehdyt strategiset linjaukset ja päätökset ovat olleet oikeita. Talouden seuranta on ollut tarkkaa ja erityisesti valtion osuuksien, koronatukien ja erilaisten hankerahoitusten osalta on jälleen kiitoksen paikka viranhaltijoille, jotka ovat tehneet hyvää työtä kaupungin taloudenpidossa. Merkittäviä tulevaisuuden tekijöitä Kiteen kaupungin taloudelle ovat Siun soten alijäämän kattaminen sekä palkkaharmonisointi, joiden vaikutuksia ei pidä aliarvioida. Jatkossa sivistyskeskus tulee olemaan Kiteen kaupungin suurin tulosalue, kun hyvinvointialueet käynnistyvät vuoden 2023 alussa. Keskustan valtuustoryhmän puolesta esitänkin kiitokset kaikille tästä hyvästä yhteistyöstä ja tarkasta taloudenpidosta ja hyvää kesää toivotellaan jo tässä vaiheessa. Joo, kiitos Anna ja seuraavaksi SDP:stä Birgitta Muukkonen, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Viime vuonna Kiteen kaupunki teki hyvän tuloksen. Kaupungissa on suunniteltu paljon tehtäväksi. Osa on tehty, osa on jäänyt puolitiehen ja osa tullaan varmasti vielä tekemään. Mutta kuitenkin koko henkilöstö ansaitsee kiitoksen hyvin tehdystä työstä. Kiitos. Kiitos Birgitalle ja seuraavaksi perussuomalaisten Ossi Pirhonen. Ole hyvä Ossi. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Tuossa ryhmässä mietittiin, että ketä kaikki tässä pitää kiittää ja totta kai tämä meidän viime vuoden tilinpäätös, niin tämähän on meidän kaikkien tavallaan yhteinen projekti ollut ja totta kai tässä niin kuin valtio, niin kuin kaupunginjohtaja on todennut ja moni muukin tässä, että valtio on ollut hyvin vahvasti mukana tässä lopullisessa tuloksessa, mutta hyvinhän se on hoidettu myös niiltä osin, mitä omat veronmaksajat, muun muassa yrittäjät, on tehneet todella hyvää työtä ja me on aivan liian vähän heitä niin kuin kiitelty tässä, että yritykset on pysynyt täällä Kiteellä nämä, mitä meillä on ja heiltä on hyvin nämä verotulot pysynyt hyvällä tasolla ja semmoinen. Niin tuota, mitä tuossa näitä edellisiä puheenvuoroja, muun muassa tämä tarkastuslautakunnan puheenjohtajan tyhjenti kyllä käytännössä katsoen koko pöydän, että, mutta tässä ihan pieniä nostoja kuitenkin siitä huolimatta, että tähän asukasmäärään meidän oikeasti täytyy kiinnittää huomioon, että se on meidän kaikkien yhteinen tehtävä, että pystytään niin kuin saavuttamaan tämmöistä vetovoimaa tänne Kiteelle ja nämä kaikki toimet, mitä nyt jatkossa investoijaan ja käytetään tätä rahaa, mitä meillä nyt niin kuin käytännössä on varaa, niin niillä pitää kuitenkin olla joku merkitys ja sellainen, että se tuottaa jotakin ja tärkein se voimavara, mitä tuottaa, niin totta kai työpaikat ja sitten myös sitä asumisviihtyvyyttä ja niin kun puhutaan pitovoimasta ja vetovoimasta, että näitä kaikkia meidän täytyy niin kun näissä tulevissa investoinneissa vaalia. Tämä on tämä kaupungin imago, ei tämä huono ole, että meillä on tuolla hyvinvointialueella paljon suuremmat ongelmat sillä saralla, että me on aina saatu tänne työvoimaa, kun on haettu. Et siinä mielessä ei tämä niinku mikään ongelmallinen. Ainoa, että tietysti nämä hyvinvointialueen ja terveyspuolen paikkojen täyttäminen on ollut kyllä todella haastavaa. Ja
se omalta osaltaan tietysti aiheuttaa kuntalaisissa närää ja ymmärrettävästi, että kun ei pääse sinne palveluihin, mitä on niin kuin halunnut. Et tämän enempää oikeastaan lisäämättä, että näissä on ollut niin hyvin täyteläisiä puheenvuoroja, että kiitokset tosiaankin hyvästä yhteistyöstä valtuustolle, joka on ollut tällä kaudella kyllä varsin yhtenäinen, ja lisää yhtenäisyyttä varmaan tulee, kun käydään kuntapäivillä porukalla. Ja viranhaltijathan on toiminut äärimmäisen hienosti kanssa, ja ei muuta kuin kiitoksia ja seuraava puheenvuoro. Joo, kiitos Osmolle. No, seuraava ryhmäpuheenvuoro tulisi Liike Nytille. Onko Nenosen Tero linjoilla? Ootko, tai haluatko käyttää puheenvuoro tässä? Kiitos puheenjohtaja. Käytän mielelläni. Tässä on tietysti tässä vaiheessa, kun pöytä on niin sanotusti tyhjennetty, niin kuin tuossa Osmo jo vaikka sanoikin, niin kun kaikki oleellinen on jo kyllä kerrottu, niin en lähde toistamaan samoja asioita. Mutta tälle ensimmäisen lukuvuoden mukana oleva Liike Nytin valtuustoryhmä kiittää kaikkia osallisia yhteisen hyvään Kiteen kaupungin eteen tehdystä työstä. Ja tässä kyllä huomataan ja on huomattu aikaisemmista puheenvuoroista, että mukana on erittäin paljon alansa ammattilaisia tekijöitä. Kaikille viranhaltijoille ja kollegoille niin toivotamme tätä myötä hyvää juhannusta ja lämmintä kesää. Kiitos Terolle ja seuraavaksi kokoomuksen Sini Törönen, ole hyvä. Kiitos. Arvoisa puheenjohtaja, valtuusto, viranhaltijat ja siellä striimin takana olevat kuntalaiset. Vaikka tuossa pajatsoa on tyhjennetty ja kauheasti kiitoksia annettu, niin silti haluan vähän kerrata. Ensimmäisenä Kiteen kokoomuksen valtuustoryhmä haluaa tosiaan kiittää viranhaltijoita hyvin laaditusta ja selkeästä vuoden 2021 tilinpäätöksestä. Ja nyt kuten kaikki tiedämme, on maailma aivan erilaisessa taloustilanteessa kuin vuonna 2021 olisimme osanneet edes arvata. Vuotta 2021 määritti kuitenkin selkeästi vielä tämä koronaviruspandemia, kuten tilinpäätöksestä käy ilmi, ja kuntataloutta osaltaan myös koronaviruksen välittömiin kustannuksiin myönnetyt valtion avustuksina tulleet koronatuet. Työllisyyden kasvun positiiviset vaikutukset ovat näkyneet hienosti myös Kiteellä, jossa työttömyysaste on laskenut vuoden takaisesta 14,9%. Ja työllisyyden kasvun taustalla taitaa kuitenkin samaan aikaan väijyä haaste tulevaisuudessa siintävästä työvoimapulasta, mikä on näkynyt myös Kiteellä niin avoimien työpaikkojen määrässä kuin yrittäjien keskusteluissa jopa vaikeutena löytää työntekijöitä. Työtä ja elämän mahdollisuuksia Kiteellä olisi siis melko hyvin tarjolla, mutta siitä huolimatta olemme pudonneet siihen pienempään alle 10 000 asukkaan kuntien vertailuluokkaan. Kokoomusryhmä on pohtinut ja haluaa kysyä myös ääneen, että mitkä ovat ne keinot, joilla Kiteelle saadaan ihmisiä asumaan ja niin sanotusti pysyviä veronmaksajia. Ja miten Kiteen brändi saadaan rakennettua strategian mukaisesti yhtä houkuttelevaksi kuin tämän kesäkarjalaisen välissä tullut Elämysten Kiteen-lehtinen, joka on saanut muun muassa somessa todella paljon positiivista palautetta. Tilinpäätöksen yhteydessä on positiivista lukea huomio siitä, että tulevaisuuden haaste väestön vähenemisen suhteen ja etenkin työikäisen väestön vähenemisen vaikutukset verotuloihin on otettu jo huomioon ja se tunnistetaan. Yhtenä huolenaiheena on väestön huoltosuhde, joka ei ole kestävällä tasolla. Siksipä edelleen tuo äskeinen kysymys, että miten tulevaisuudessa Kitee saadaan houkuttelevaksi paikaksi elää ja tehdä työtä, yrittää ja pitää haluttuna yrittäjyyden osa-alueena meille elintärkeä maatalous ja alkutuotanto. Kokonaisuutena vuoden 2021 taloutta voi tosiaan hyvin katsoa hyvinkin positiivisen mielin, ja positiivisen kokonaisuuden taustalla näyttää tosiaan väijyvän myös tämä aiemmin keskusteluissa esiin tullut hyvinvointialue ja sen myötä tulevat taloushaasteet.
Ja kuten tilinpäätöksestä käy ilmi, niin hyvä taloudenhoito näkyy sekä lainanoton valtakunnallista keskiarvoa merkittävästi pienempänä määränä, että omavaraisuusasteen keskiarvoa parempana määränä. Ja näistä asioista me voitaisiin oikeastaan vähän paukutella jo henkseleitä. Hyvästä taloustilanteesta siis kiitos, sillä siitä on aina helpompi ponnistaa haasteita kohti. Ja Kiteen kaupunki onkin jo hyvin ottanut tulevaisuutta ennalta huomioon. Kiitos Sinille. Ja sitten KD:n Raija Liisa Pesonen, ole hyvä. Joo. Kiitos. Minäkin tahon kiittää kaikkia tämän vuoden aikana tässä yhteistyössä olleita. Ja olen tosi kiitollinen, että olen saanut opiskella tätä ensimmäistä vuotta täällä. Ja kaikille oikein hyvää kesää. Siirrytään käsittelemään tätä tilinpäätösasiakirjaa ja ensimmäinen luku sisältää nämä olennaiset tapahtumat Kiteen kaupungin toiminnassa ja taloudessa vuonna 2021 ja käsittelyssä sivut 4-25 ja siitä keskustelu. Ei tainnut olla tähän kenelläkään kysyttävää tai kommenttia. Otetaan käsittelyyn luku 2, selonteko Kiteen kaupungin sisäisen valvonnan järjestämisestä. Onko kenellä siihen kysyttävää, kommentoitavaa? Sivu 26-27. Ei näytä olevan. Otetaan käsittelyyn luku 3, tilikauden tuloksen muodostuminen ja toiminnan rahoitus, sivut 28-36. Ja Matti Kosonen, ole hyvä. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja. Minä pikkasen sivuun nyt käsiteltävä asia. Minä toivoisin, että minä ei piettäisi enää ensi vuotena tällaisia kokouksia. 29 sivu on. Miten tämä? Joo. Meillä 29 sivu on tätä näitä pykäläkäsittelyä. Sitten meillä on 415 sivua liitteitä luvettavaa. Eikö toivoisi, että vastaisuudessa niin piettäisi mieluummin useampi kokkous, että ei, että tämmöinen on 405 sivu, kun lukee suhtkot yhtä kyyttiä, niin se vie aika paljon vapaa-ajasta poikki. Ja toinen juttu, niin kun se ei ole sillä hyvä, että se tekkö sen sisäluvun, vaan joutuu pikkasen paneutumaan vielä niihin asioihin, että niin toivoisin semmoista, kun vuoden päästä pidetään vastaavaa kokkoista. Mutta sitten tuo, mihin minä halusin kiinnittää tuossa huomioon, niin tuo sivulla 31 tämä
tase- ja tunnusluvut, niin täällä nyt on pankkitilillä yli 12 miljoonaa. Ja niin kuin on ollut valtakunnan uutisista ollaan kuultu ja luvettu, niin inflaatio on aika yllällä. Eli puhutaan 5% inflaatiosta, jopa isommastakin. Se on vuositasolla 60 000 menoja, josta ei ole mitään hyötyä meille. Toivoisin, että kaupunginhallitus pohtisi vähän tätä, että edes osaa näistä, tai löytäisivät semmoisen luotettavan ja jollakin tavoin tuottavan sijoituskohteen. Tai vaikka ei tuottaisikaan yhtään, jos semmoinen, että ei inflaatio söisi. Siinä lyhyesti minun tämän kohdan asiat. Ja kaupunginjohtaja vastaa. Ole hyvä, Pekka. Joo, kiitos valtuutettu Kosonen. Ja täytyy sanoa tällä hetkellä ja tämän vuoden alussa ja viime vuottakin, kun miettii sijoittamista, niin eipä ole helppo pähkinä purtavaksi. Eli nekin maltilliset rahastot, missä korot tai korkorahastot on niin kuin tai arvopaperit pääosassa, niin ne on tullut aika paljon alaspäin tässä vuodenvaihteessa. Ja tänä aamuna viimeksi, kun noita uutisia seurasi, niin nyt jos koskaan, niin sijoittaminen on aika hankalaa ja erityisesti semmoinen sijoittaminen, että niin kuin voisi olla edes jossain määrin varma, että jonkun asteista tuottoa saa. Ja tässä on meidän yhtiöidenkin osalta tätä keskustelua käyty ja ei ole helppo aika tehdä sijoituksia. Monethan antaa ammattilaisille sen tehtäväksi, mutta sekään ei kyllä takaa tällä hetkellä mitään. Mutta ihan samaa mieltä on, inflaatio syö rahaa, mutta pahimmillaan se syö vielä enemmän sijoitettunakin jopa. Aika kattavasti tätä sijoitusmaailmaa ihan harrastemielessä seuraa, niin ei ole helppo aika sijoittaa. Ja sanotaan, arvopaperit nyt on mennyt alaspäin samalla, kun korot on tullut ylöspäin. Ja tietenkin se vanha viisaus, että osta osakkeita silloin, kun ne on halpoja, niin siihen on helppo takertua. Mutta onko ne nyt oikeasti halpoja ja missä vaiheessa ne sitten nousee. Että ihan niin kuin todella hyvä kommentti, ja mutta ratkaisujen tekeminen niin kuin tässä vaiheessa, jopa pienimuotoistenkin, niin on haastavaa. Tämmöinen näkemys, mutta toki hallituksessa voidaan keskustella tästä asiasta, en sitä sano. Tämähän vaikuttaa sitten siihen meidän maksuvalmiuteen, joka nyt ei ole hirvittävän korkealla tasolla tämänkään summan kautta. Teille kommentti, ole hyvä. Kevennyksenä ja vinkkinä sijoittamiseen. Me kuulitte, joku kunta olisi myömässä metsiä, niin ostetaan kaikki. Kiitos. No niin, siirrytäänpä lukkuun 4. Kuntakonsernin toiminta ja talous, sivut 37-51. Ja Matti Kosonen, ole hyvä. Kiitos. Sivulla 40 on semmoinen laatikko, niin se laatikon vasemman puoleinen ja ylimmäinen teksti, niin pitääköhän tuo ihan paikkansa? Tai sanoisinko niin, että ainakaan se ei ole yhteneväinen sivun 62 tekstin kanssa? Eli tarkoitatko, Matti, tätä Kesälahden vuokratalojen myyntiä? Siis se, että
tämä kiinteistöosakeyhtiö, kun on kyse kiinteistön oikeusalueen talosta, niin se valmistauduttaisiin sen yhtiön puikkaamiseen. Kun 62 sivulla taas on valtuuston päätös. Viides kappale, niin lukkoon lopussa, niin kiinteistö- ja kesäalaisen puheenjohtajatalot säilytetään itsenäisenä yhtiönä, eikä sitä puheita. Joo, täytyy myöntää, että valtuutettu Kosonen on tehnyt tarkkaa lukutyötä ja pitää paikkansa, että tuossa on niin kuin virheellistä tietoa. Ja tämänhetkisen tilanteen mukaan niin ei olla purkamassa tätä yhtiötä, pikemminkin mietitään, että miten sitä hoidetaan nyt tulevaisuudessa fiksusti. Että tuossa on niin selkeä virhe. Oliko tähän lukuun 4 muilla pyydettyjä puheenvuoroja? Ei näy olevan, eli mennään lukuun 5. Tilikauden tuloksen käsittely ja talouden tasapainottamistoimenpiteet, sivu 52. Kiitos puheenjohtaja. Mietin tähän vastaesityksen. Esitän, että tämä viimeinen sana tasapainossa muutetaan. Se on ylipainossa, eli Kiteen kaupungin talous on ylijäämäinen. Soppiko valtuutetulle tällainen, että muutetaan tuo viimeinen lause, eli siellä todettaisiin, että Kiteen kaupungin talous on ylijäämäinen. Teknisenä korjauksena näin teemme yhteisellä päätöksellä. Matti, ole hyvä. Mie jästä esityksen poikki. No niin, se teksti korjataan ja sitten mennään lukkuun 6. Eli nyt käydään sitten toimialoittain nämä 6 luvun kohdat, eli talousarvion toteutuminen, ja lähdetään liikkeelle tarkastuslautakunnasta. Sivut 53-54. Onko tähän kysyttävää tai kommentteja? Ei ole. Seuraavana kaupunginhallitus, sivut 55-68. Ja Matti Kosonen, ole hyvä. Me kysyisin tältä sivulta 57, tämä elinvoima. Niin tässä puhutaan, alimmainen kohta tästä niin työpaikkojen määrä. Niin tavoitetaso, työpaikkoja on enemmän, ja sitten toteumassa on, että niitä on enemmän. Mutta minusta työpaikat, niin tässä olisi kuulunut olla se, että paljon Kiteellä on työpaikkoja. Kiitos. Ja kaupunginjohtaja kommentoi, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Ehkä tässä niin kun, jos ajatellaan sitä, että se olisi vuosittain kasvava ja ihan kirjaimellisesti mietitään, mitä se tarkoittaisi, niin silloin pitäisi olla varmaan niin, että ei ole toteutunut. Ja tässä nyt on raportoitu lähinnä tätä avoimien työpaikkojen määrää tuossa vuoden lopussa, ja se on ollut 21 vuoden lopussa 98 ja 20 lopussa 30.
tässä ei ole niin kuin sitä tarkkaa työpaikkojen määrää. Esimerkiksi teollisuuden tarkat työpaikathan me tiedetään aina tuolta tilastoista, mutta sitten näitä kaikkia työpaikkoja, niin niitä ei ole tähän raportoitu. Että kyllähän tämä vähän niin kuin epäselvä on tässä tämä esitys, miten tätä on sitten arvioitu. Tähän on laitettu nämä avoimet työpaikat, mitä on ollut vuoden lopussa. Joo, en minä siihen niin mitään muutosta ajatellut, että siihen tehtäisiin, mutta tämä kannattaisi miettiä niin jatkossa, kun mietitään näitä, kun puhutaan työpaikoista ja sitten kuitenkin tavoitetasoja toteamaan, että onko ne lisääntynyt vai vähentynyt, kun se ehkä kannattaisi tuo työpaikkojen, ehkä se nimi muuttaa sitten tuota työpaikkojen lisäys tai vähennys. Kiitos. Varmaankin uuden strategian tavoitteita, kun laaditaan syksyllä, niin nämä on hyvä huomioida siinä. Sitten mennään sivistys- ja vapaa-aikalautakuntaan, sivut 69-89. Ja Matti Kosonen, ole hyvä. Eikö muut ole lukenut tätä ollenkaan? Mulle pisti silmään ja me sanoin, että tämä lukeminen oli hiasta, kun me joudun vähän laajemmin niin aina selvittelemään ja miettimään näitä asioita, mutta minulle hyppäsi silmään tältä sivulta 76 tämä hyvinvointi. Ja siinä tämä tuikvallinen oppimisympäristö. Siinä on koulujen kivaa tiiminen käsittelemät tapaukset. Tavoitetaso, että käsitellään nämä kiusaamistapaukset. Ja tavoite on, että se on pienempi kuin vuonna 2020. Toteuma on esille tulleet kiusaamistapaukset on käsitelty kivaa tiimissä. Minusta tämä koulukiusaaminen on iso asia ja iso ongelma myös kitellä. Ja minusta tämä nyt pitäisi jotenkin muutenkin käsitellä ja ehkä tuoda myös valtuutetulle tietoon, että mitä sillä tapahtuu. Muuten kuin se, että ne on kaikki käsitelty. Miten paljon niitä on? Ehkä sekään ei ole hyvä, että se olisi täällä näkyvissä, koska sitten jätettäisiin mieluummin käsittelemättä, ettei niitä tappauksia tulisi. Siitä miesten kahon tuon meidän tämän vuoden talousarvioon. Ja siinä tämä asia on muutettu. En tiedä, onko viisaampaa suuntaa, mutta muutettu tämä vastaava tavoite, niin mistähän me sen luvi? Se on muutettu oppilaiden hyvinvoinnin kehittämisessä. Ja se toteutetaan niin, että tehdään kysely oppilaille. Ja tavoitetaso on, että hyvinvoinnin kehittyminen lähtötilanteen kyselyssä ja kyselyt toteutetaan syyskuussa ja sitten toinen tuolla keväällä 2023. Mitä tämä sanoo tämä kysely? Avvoiko se sitten sitä asiaa esimerkiksi luottamushenkilöille, että onko se tilanne miten vakava vai onko kyse, että ne jotkut vaan liioittelee asiaa? Minusta tällehän ei voi mitään, kun me ollaan hyväksytty nämä tavoitteet ja muut. Mutta sitten kun laaditaan ensi vuoden talousarvio, niin minä toivoisin, että tätä asiaa pohdittaisiin vähän syvällisemmin. Sitten, että se olisi käsittelyssä ja toimintatapa olisi vähän toisenlainen vuonna 2023. Kiitos. Haluaako sivistysjohtaja kommentoida tähän? Ole hyvä, Matias.
No niin, nyt kuuluu. Puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut. Koko maassa järjestetään joka toinen vuosi kouluterveyskysely, jossa tätä kiusaamista mitataan. Mitataan ja edellinen kysely Kiteen osalta ja koko valtakunnallisesti oli siis toissa keväänä ja sen tulokset tuli viime syksynä. Siinä kiusaaminen oli lisääntynyt Kiteen koulussa, siis toteutetaan alakoululaisille kahdelle ikäluokalle ja yläkoululaisille kahdelle ikäluokalle. Se tietysti on vaan niin kuin yksi mittari, se ei kerro välttämättä siitä hyvinvoinnista kaikkea ja sen takia nyt tuohon talousarvionkin tavoitteeksi on laitettu tämä, että kerätään ikään kuin omalla kyselyllä. Totta kai siellä kyselyn joukossa on kiusaamiseen liittyviä kysymyksiä, mutta sitten esimerkiksi myös oppilaiden ja aikuisten väliseen tasa-arvoon, lasten ja nuorten osallistumismahdollisuuksiin ja kaikkeen tällaiseen liittyviä kysymyksiä, mitkä sitten myös korreloi sitä hyvinvointia, että se kiusaaminen on vakava asia, jokaiseen tapaukseen pitää puuttua ja Kiteellä niihin kaikkiin tapauksiin puututaan, mutta se on tietysti vain yksi prosenttiluku tai numerinen arvo, ei se sekään niin kuin kaikkea sitten kerro siitä oppilaiden hyvinvoinnista ja sitä hyvinvointia, tai oppilaiden hyvinvointi on se, mikä on paljon puhetta herättänyt viime aikoina tietysti tämän koronan takia ja monen muun asian takia, niin sitä yritetään mitata, mutta niin kuin tässä talousarviosyklissä niin tämä joka toinen vuosi toistuva kouluterveyskysely niin on pikkasen ikään kuin harva, että se ei sitten ikään kuin jouduta aina vanhoja vastauksia käyttämään sitten joka toinen vuosi ja se pikkasen menettää sitten aina niin kuin merkitystä. Ja kaupunginjohtaja, ole hyvä. Joo, kiitoksia puheenjohtaja. Ja tuo kysymys, miten mitataan kiusaamista, on erittäin hankala ja vähän niin kuin sivistysjohtajakin tuossa totesi. Ja tuon 3 vuoden syklin aikana, mitä niin kuin henkilökohtaisesti tuossa Matiaksen paikalla olin, niin välillä tuli näitä ryppäitä. Eli välillä tulee vakavempia tapauksia ja niitä selvitellään ja niissä päästään mahdollisesti jonkunnäköiseen järkevään lopputulokseen. Ja jotkut asiat ei meinaa sitten selvitä kunnolla ollenkaan. Eli näitä vakavia tapauksia, mitkä tulee tuonne sivistysjohtajankin pöydälle, niin niitä tulee silloin tällöin, mutta aika harvakselta. Niitä ei ole paljon. Mutta sitten taas, mitä kouluterveyskysely taas mittaa, niin sehän on oppilaiden kokemus siitä, että onko kiusaamista. Ja sekin on pikkusen epävarma mittari, minkä tasoinen toiminta koetaan sillä oppilastasolla kiusaamisena. Ja en osaa sanoa, että olisiko niin kuin tarkoituksenmukaista esimerkiksi näitä vakavia tapauksia sitten nostaa sen enempää esille. Niitä voi olla vuodessa 1 tai niitä voi olla 4, se vähän riippuu vuodesta. Mutta kyllähän niihin kaikkiin pitää suhtautua erittäin vakavasti, eli ikäisiä traumoja voi jäädä sitten niistä asioista ja suhtaudutaankin. Mutta ne osaa tulla vähän niin kuin ryppäinä ja sitten voi olla pitkä aika, että ei niin kuin semmoista vakavampaa satua. Mutta ehkä toi, mitä sivistysjohtaja nosti esiin, että se yleinen hyvinvointi olisi siellä taustalla, niin se sitten todennäköisesti positiivisesti vaikuttaisi myös sinne oppimistuloksiin, niin kuin nykyajattelun mukaan ajatellut. Mutta hankala on järkevästi tilastoida ja raportoida, se on kyllä ihan tosiasia. Katsotaan nyt, miten tällä uudella menetelmällä onnistuu. Ja seuraava puheenvuoro Anna Leskisellä, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Tästä kiusaamisesta sen verran on pakko kommentoida, että varhaiskasvatuksessahan tehdään jo positiivisen pedagogiikan periaatteiden mukaisesti työtä, eli siellä tulevat sukupolvet ovat ihan sieltä altametrin mittaisesta saakka jo oppineet sellaisen vähän toisenlaiseen vuorovaikutuskulttuuriin kuin mitä esimerkiksi omana kouluaikana olen opetuksen näkökulmasta oppinut. Ja sitten toisaalta se, että meillä on myös kouluissa tämä pro-koulusysteemi, joka tähän asiaan nimenomaan puuttuu. Ja sitä myötä myös opettajien koulutusta aiheeseen liittyen on lisätty.
Ja sitten toisaalta se, mikä näkökulma tässä varmasti on kaikilla ehkä mietinnässä, on se, että mitä valtuustotasolla voidaan asialle tehdä, tai mitä ylipäätään jokainen meistä voi asialle tehdä, niin ihan ensimmäinen asia on se, että itse omalla käyttäytymisellään antaa nuorille ja lapsille sellaista mallia, että kuinka otan toiset huomioon ja kuinka esimerkiksi somessa keskustelen erilaista asioista. Täytyy tässä ihan julkisesti striimin ääressä nostaa esille, että en missään ole tullut niin hienosti kohdetuksi kuin tuolla mopo-pajalla tässä muutama viikko taaksepäin, kun kävin siellä yhtä asiaa hoitamassa meidän 6-vuotiaan Tyllihame-prinsessan kanssa, ja joka ikinen jätkä oli siellä putsaamassa sohvaa ja tarjoamassa karkkia meidän pienelle tytön tyllärölle, että ihan julkinen kiitos niille mopopojille, joita valitettavasti aikuiset paljon parjaavat. Mutta se, että joka ikinen meistä kuntalaisista ja valtuutetuista varsinkin voi sillä omalla mallillaan puuttua tähän asiaan ja tarjota jatkossa sellaista mallia, että asiat voi hoitaa keskustelemalla eikä siinä tarvitse kiusaamiseen asti kenenkään mennä. Kiitos Anna puheenvuorosta. Oliko muita pyydettyjä? Matti, ole hyvä. Joo, kyllä me tiedän, se on vais mitata, mutta toisaalta kun minkä takia tuuvaan sitten tänne valtuusto talousarvioon ja tilinpäätöksiin semmosia, mitkä eivät sano mitään meille. Että en mie moiti tätä, mutta tämä on vais juttu, mutta mie toivon, että näitä asioita mietittäisi ja sitten ensi syksynä tehtäisiin vähän viisampi talousarvio ja elettäisiin sitten sen mukaan. Kiitokset Matille ja sitten Matias Valo-aho, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut. Matti on ihan siis oikeassa, ja nyt tässä uutta strategiaa, kaupunkistrategiaa kun on tehty, niin esimerkiksi näistä lapsia ja nuoria koskevissa mittareissa on yritetty päästä semmoiseen tai kokonaisvaltaisiin mittareihin, jotka kertois enemmän kuin jonkun pienen detaaliin. Sen takia esimerkiksi nyt valtakunnan tasollakin on taas viime viikkoina käyty keskustelua näistä lasten ja nuorten koulupoissaoloista ja siitä, että mitä ne kertoo, niin se on esimerkiksi nyt nostettu sinne strategian mittariksi sen sijaan, että tuijotettaisiin jotain yhtä pientä, montako kiva koulukäsittelyä meillä on jossakin kouluyksikössä, joka saattaa vuosittain sitten vaihdella vielä huomattavasti. Et siinä mielessä totta kai yritetään aina niitä mittareita miettiä, että ne olisi kokonaisvaltaisia ja kertoisi mahdollisimman paljon siitä kokonaistilanteesta. Kiitos. Vieläkö on sivistys- ja vapaa-aikalautakunnan asia tai luvusta kysymyksiä? Ei näytä olevan. Sitten ympäristölautakunta seuraavaksi, sivut 90-92. Ei noussut käsiä. Tekninen lautakunta, sivut 93-102. Matti Kosonen, ole hyvä. Minua hävettää tiellä ottaa tämä asia esille, kun tämä asia käsiteltiin teknisen lautakunnassa, enkä minä huomannut siellä tätä. Sivulla 98 siinä tekstiosan viimeinen lause. Puhoshalli sähköjärjestelmää asennus aloitettiin, mutta jouduttiin keskeyttämään. Sitten investointiosassa on tämä samainen juttu, niin siellä on budjetti ylitetty. Että pitääköhän nuo ihan paikkansa, niin olisi jäänyt kesken, vaikka se on jo ylitetty. Tehty niin paljon, että on ylitetty budjetti. Mutta en olekaan siihen näin, mutta joskus voisi selvittää tuota, kumme se on. Tai tietäisikö tekninen johtaja tähän vastauksen? Onko teknisellä johtajalla tähän vastausta? Ole hyvä.
Kyllä nuo tekstit pitää ihan paikkansa. Eli siinähän toimittiin niin, että ne tavaratoimitukset oli jo tullut ja asennuksen osuushan tuossa on erittäin pieni. Ja ne maksettiin joulukuussa ja sitten tehtiin siitä sitoumus toimittajan kanssa. Ja nythän ne paneelit on asennettu keväällä, kun katto kuivi ja saatiin lumet pois siitä. Eli tämmöinen järjestelmä. Tosiaan teknisen lautakunnan kokouksessa tuo asia ei noussut esiin, että ihan oikeasta asiasta otit puheenvuoron. Onko tähän kohtaan muita pyydettyjä puheenvuoroja? Ei ole. Sitten on hetkinen. Luku 6.1.2 ja 3, eli toimintatulot ja menot toimielimittäin ja tulosaluettain, sivut 103-119. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Tuloslaskeman toteutuminen, investointiosan toteutuminen ja rahoitusosan toteutuminen. Ei siitäkään. Luku 7, liitetietoineen, eli tilinpäätöslaskelmat, tuloslaskelma, rahoituslaskelma, tase ja konsernilaskelmat, sivut 120-146. Ei taida olla kenelläkään siihen mitään. Eli tilinpäätösasiakirja näin käsitelty. Onko kaikki saanut sanottavansa sanoa? Hyvä. Sitten toinen osa tässä pykälässä oli tämä tilintarkastuskertomus. Eli tarkastuslautakuntahan on sen käsitellyt ja esittää kaupunginvaltuustolle sen tilinpäätöksen hyväksymistä ja vastuuvapauden myöntämistä. Eli mennään päätösesitykseen. Kaupunginvaltuusto merkitsee tilintarkastuskertomuksen tiedoksi ja hyväksyy tilinpäätöksen sekä myöntää vastuuvapauden kaupungin hallintoa ja taloutta hoitaneille toimielinten jäsenille ja lautakuntien johtaville viranhaltijoille tilikaudelta 1.1.–31.12.2021. Ja tämä vielä keskustelussa. Keskustelu päättyy ja päätösesitys hyväksytty ja tilinpäätösasia käsitelty. Sitten mennään kohtaan 26. Kiteen keskustan oikeusvaikutteisen osayleiskaavan hyväksyminen ja tässä meille tulee asian esittelemään Juha Kervinen, maakäyttöpäällikkö ja kaavanlaatija Timo Huhtinen Sitovais Oy:ltä. Olkaa hyvä. Joo, Eeva-Liisa, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, olen esteellinen tässä pykälässä ja esteellisyyteni peruste on intressijääviys. Ja varalle pitäisi tulla arjen rahoitus tilanne. Ja sitten oli kenellä muulla? Osmo Pirhonen, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Ihan samoilla perusteilla esteellinen kuin tuossa edellinenkin. Kiitos puheenjohtaja, samat perusteet. Tuleeko teille varajäsenet paikalle? Okei. Okay. Oliko tähän vielä jollakin muulla äsken käsipystyssä, en huomannut. Ei tainnut olla. Okei, okay, eli aloitetaan asian esittely, olkaa hyvä. Joo, hyvää iltaa. Minunkin puolestani olen siis Timo Huhtinen Sitovisesta ja esittelen nyt tätä nyt hyväksyttävänä olevan Kiteen keskustan osayleiskaavan. Ja siitä voi seuraavan dian laittaa. Eli tämän yleiskaavoituksen tarkoituksenahan on
tai siinä on otettu huomioon maakuntakaavan ohjausvaikutus, ja tässä yleiskaavassa esitetään yhtenäinen suunnitelma tavoiteltavasta tulevaisuuden maankäytöstä, ja siinä sovitetaan yhteen alueen maankäyttöä, ja tässä yleiskaavassa myös päivitetään kaavamääräykset, koska se vanha yleiskaava oli osittain jo vuodelta 1987. Ja tätä yleiskaavaa toteutetaan pääosin asemakaavojen kautta. Ja seuraava. Tällainen parilla dialla keskeinen sisältö, eli siinä on osoitettu keskustatoimintojen alueita, sitten on työpaikkojen ja tilaa vaativien kaupan alueita TP-merkinnällä, sitten on palveluiden ja hallinnon alueita, sitten julkisten palveluiden ja hallinnon alueita, sitten siellä on muun muassa hautausmaat, asutus sijoittuu pääosin pientalovaltaisille asuinalueille ja sitten uusia pientalovaltaisia asuinalueita on osoitettu erityisesti Tuomelan, Maljakiven, Päätyjen ja Kytänniemen koillisosan alueelle sekä Saramänteen ja Ilmolan hautausmaan ympäristöön. Ja sitten kerrostaloalueina on osoitettu sekä rakennetut että asemakaavoitetut kerrostaloalueet Kiteen keskustassa. Ja uudet entuudestaan asemakaavoittamattomat kerrostaloalueet sijoittuvat Savikontien varteen. Ja Kytänniemessä ja Olkonkalliossa Kiteenjärven ranta-alueella on osoitettu loma-asuntoalueita olemassa olevien vapaa-ajan asuntojen kohdalle. Ja seuraava. Sitten Taipaleen, Tervahaudan, Anttolan ja Kytänniemen Imperilän alueella on osoitettu nykyisin teollisuuskäytössä olevien alueiden lisäksi uusia teollisuus- ja työpaikka-alueita. Ja lisäksi teollisuusalueina on osoitettu nykyiset Selkkuen ja Arpentien eteläpuolen teollisuusalueet. Ja laajimmat virkistysalueet sijaitsevat Hutsin urheilualueiden eteläpuolella. Ja kaavassa on osoitettu seututiet ja pääkadut, nykyiset ja uudet yhdystiet ja koko ja kadut sekä uudet pääsytiet. Ja jalankulijan pyöräilyn osalta on osoitettu nykyiset kevyen liikenteen reitit sekä uudet kevyen liikenteen yhteystarpeet. Ja uusi liikenteelle tarkoitettu alue on rantakenttään liittyvä pysäköintialue. Ja sitten kaavassa on osoitettu alueella nykyisin kulkevat ulkoilureitit. Ja uusia ulkoilureittien yhteistarpeita on osoitettu erityisesti Tuomelan, Hiekkakummun, Peltolan ja Palomäen alueille. Ja kaavassa on osoitettu nykyiset luonnonsuojelualueet. Ja siinä on osoitettu myös maisemallisesti arvokkaat alueet, valtakunnallisesti merkittävät rakennetut kulttuuriympäristöt, kulttuuriarvojen kannalta arvokkaat alueet sekä suojeltavat rakennukset ja kulttuurihistoriallisesti ja maisemallisesti arvokkaat rakennukset. Ja sitten hyvin nopeasti käyn läpi tämän kaavan sisällön, voi laittaa sinne seuraavan, ja siitä vielä sitten eteenpäin seuraava kalvo. Eli siinä on ensin keskustatoimintojen alueet, jotka on osoitettu tuohon keskustaan, näkyy kartalla, ja sitten seuraava. Sitten asuinkerrostalojen alueet näkyy tuolla kartalla, eli ne on tuossa keskustan lähistöllä, ja sitten seuraavan voi laittaa. Pientalovaltainen asuinalueita on oikeastaan kaava-alueen eri puolilla. Seuraava vaan. Sitten on pientalovaltaiset asuntoalueet asemakaavoitettavan alueen ulkopuolella, eli ne on sellaisia alueita, joita on tarkoitus toteuttaa ilman asemakaavaa, näkyvät kartalla, sitten seuraava. Sitten on pientalovaltainen asuntoalue, jolle saa lisäksi rakentaa pienteollisuustiloja. Niitä on kaksi kappaletta, se sitten seuraava. Ja sitten on vielä pientalovaltainen asuntoalue, eli yksi kohde, jossa saa osoittaa pienimuotoisia työtiloja, joista ei aiheudu melua, raskasta liikennettä ilman pilaantumista tai näihin verrattavia ympäristöhaittoja. Ja sitten seuraava. Sitten on vielä pientalovaltainen asuntolo, jolle saa lisäksi toteuttaa matkailua ja kulttuuria palvelevia toimintoja. Ja seuraava. Sitten siellä on asuin-, liike- ja toimistorakennusten alue keskustan tuntumassa. Ja seuraava. Loma-asuntoalueet. Nyt tässä kaavassa on osoitettu ranta-alueille ne loma-asuntoalueet RA-kohteina, joita aikaisemmin ei kaavoissa ole tunnustettu. Eli ne nykyiset kohteet on nyt sitten kaavaan merkitty. Ja seuraava.
Sitten on työpaikka-alueita. Ja seuraava. Sitten on teollisuusvarastoalueita T-merkinnällä. Ne sijoittuu tuonne taajamarakenteen reuna-alueille. Ja sitten seuraava. Lisäksi on tällainen teollisuusvarastoalue, jolla voidaan suoraan toteuttaa ilman asemakaavoitusta, eli se on tuolla ikään kuin asemakaavoitettavan alueen ulkopuolelle osoitettu. Ja seuraava. Sitten on vielä teollisuus- ja varastoalue, jonka yhteydessä on varmistettava, että se suunnitteluratkaisu ei heikennä liito-oravan mahdollisia lisääntymis- ja levähdysalueita. Ja tuohon on semmoinen asemakaavoitettavaksi tarkoitettu kohde, eli asemakaavavaiheessa tarkennetaan vielä tilannetta. Ja sitten seuraava. Sitten on myös ympäristöhäiriöitä aiheuttamattoman teollisuuden alueita, näkyvät tuossa kartalla. Ja seuraava. Sitten on palveluiden ja hallinnon alueita tuossa keskustan tuntumassa. Seuraavat. Sitten on liike-, toimisto- ja matkailua palvelevien toimintojen sekä kulttuuri- ja julkisten palvelun alue tuolla Meijerin rannassa. Ja seuraava. Sitten on julkisten palvelujen ja hallinnon alueita nuolen osoittamissa paikoissa. Seuraava. Sitten on vielä julkisten palvelujen ja hallinnon alueelle, jonne voi sijoittaa myös asumista, eli tuon palveluasumiskohde. Ja myös tuolla pohjoisessa pieni osa. Sitten seuraava. Yhdyskuntateknisen huollon alueet näkyvät kartalla. Ja seuraava. Ja sitten edelleen tämmöinen yhdyskuntateknisen huollon alue, joka sijoittuu asemakaavoitettavan alueen ulkopuolelle, eli siellä voidaan toteuttaa sitä suoraan suunnittelutarve ratkaisulla ilman asemakaavoitusta. Ja seuraava. Energiahuollon alue tarkoittaa sähköasemaa tuossa voimalinjojen risteyskohdassa. Ja seuraava. Hautausmaat on merkitty kaavaan. Seuraava. Sitten lähivirkistysalueita on eri puolilla VL-merkinnällä. Seuraava. Sitten on urheilu- ja virkistyspalveluiden alueita VU-merkinnällä. Seuraava. Sitten on näitä maa- ja metsätalousvaltaisia alueita, erityisesti tuolla kaava-alueen reunoilla ja pohjoisosassa. Seuraava. Sitten on maa- ja metsätalousalue, ja näillä alueilla on pyrittävä turvaamaan maatalouden toimintaedellytykset. Eli tavoitteena olisi, että pellot säilyisivät näillä alueilla viljeltyinä. Ja seuraava. Sitten on vielä maatilan talouskeskusten alueita kartalla näkyvissä kohdissa. Seuraava. Ja sitten maa- ja metsätalousvaltainen alue, jolla on erityisiä ympäristöarvoja, näkyy kartalla nuolen kohdalla. Ja seuraava. Ja sitten on luonnonsuojelualueita SL-merkinnällä, erityisesti tuolla Lahden pohjukan reunamilla. Ja seuraava. Venevalkamia osoitettu 2 kappaletta. Seuraava. Huoltoasemia 2 kappaletta. Seuraava. Autopaikkojen korttelialueita kirkon ja tuon pesäpallostadionin läheisyyteen. Seuraava. Vesialue Kiteenjärvi. Seuraava. Sitten tässä sinisellä rajauksella näkyy alue, jolle rakentamista ohjataan ensisijaisesti asemakaavalla. Eli tuon se alue, missä sitten ohjataan asemakaavalla tarkemmin rakentamista. Ja seuraava. Sitten on tämmöinen päämerkinnän perässä kautta S-1, eli alueella, jolla on kulttuurihistoriallisia arvoja. Ja niitä on tuon päämaankäytön perässä sitten näissä nuolella osoitetuissa paikoissa, erityisesti tuosta keskustan tuntumassa. Ja seuraava. Sitten on pääkadut osoitettu. Ja seuraava. Yhdysteitä. Seuraava. Ja sitten on punaisella tämmöisiä uusia yhdysteitä tai kokoja katuja. Erityisesti näihin alueille, missä on uutta asuinrakentamista tai työpaikkarakentamista osoitettu. Ja seuraava. Sitten on vielä yksi uusi pääsytie-merkinnällä osoitettu katu. Ja seuraava. Kevyen liikenteen reitit on mustalla palloviivalla nykyiset merkitty. Ja seuraava. Ja punaisella palloviivalla on osoitettu uudet tavoitteen mukaiset kevyen liikenteen yhteydet. Ja seuraava. Ulkoilureitit on palloviivalla, erityisesti tuolla lähivirkistysalueiden keskellä. Ja seuraava.
Ja sitten tämmöisiä ulkoilureitin yhteystarpeita on osoitettu 3 kohtaan. Seuraava. Sitten on ohjeellinen moottorikelkkareitti. Ja siellä ehkä merkittävin tässä ihan viime vaiheessa säädetty osuus oli, että miten päästään huoltoasemalle täältä voimajohdon suunnalta ja pohjoisesta tulevalta reitiltä. Ja se on nyt sitten sinne säädetty tässä viime vaiheessa. Ja sitten seuraava. Ja eri taso risteys osoitettu alikulkuja. Ja sitten seuraava. Meluntorjuntatarpeita on osoitettu noiden pääteiden varteen. Eli siellä pitää varmistaa, että asumisen nämä melutasot eivät ylity, jos uutta rakennetaan. Sitten seuraava. Natura 2000 verkostoon kuuluvia alueita osoitettu nuolen osoittamiin paikkoihin. Usein sijaitsivat myös luonnonsuojelualueella. Seuraava. Sitten tämä tärkeä pohjaveden hankintaan soveltuva alue on osoitettu tuonne harjun kohdalle. Näkyy tuossa sinisellä viivalla vahvistettuna. Seuraava. Sitten on luonnon monimuotoisuuden kannalta erityisen tärkeitä alueita, eli luomerkintöjä. Niitä on tuolla nuolten osoittamissa kohdissa. Ja seuraava. Sitten on paikallisesti maisemallisesti arvokkaita alueita osoitettu tuonne Kiteenjärven ranta-alueille. Sitten seuraava. Ja sitten on tällainen maisemallisesti arvokas alue, joka on osa valtakunnallisesti arvokasta Kiteenlahden kylämaisemaa, niin se on tuolla kaava-alueen kaakkoisreunassa. Ja seuraava. Arvokas harjualue on merkitty tuohon vahvistettuna keltaisella likimääräisellä rajauksella. Ja sitten vielä seuraava. Siellä on valtakunnallisesti merkittäviä rakennettuja kulttuuriympäristöjä, osoitettu kohteita, erityisesti tuossa kirkon ympäristössä. Ja seuraava. Ja kulttuuriarvojen kannalta arvokkaita alueita merkitty tuohon keskustan alueen kohteisiin. Seuraava. Kiinteitä muinaisjäännöksiä on osoitettu nuolen osoittamiin kohtiin. Seuraava. Ja muuna kulttuuriperintökohteena osoitettu sitten yksi kohde tuolla Kiteenjärven tuntumassa. Ja seuraava. Sitten on suojeltavia rakennuksia tai rakennusryhmiä SR-merkinnällä nuolen osoittamissa kohdissa, eli täällä keskustan ympäristössä osoitettu. Seuraava. Ja sitten on kulttuurihistoriallisesti maisemallisesti arvokkaita rakennuksia tai rakennusryhmiä yksi kohde osoitettu. Seuraava. Ja sitten on maakunnallisesti merkittävä kulttuurihistoriallisesti tai maisemallisesti arvokas rakennus tai rakennusryhmä nuoli näyttää puuttuvan kartalta. Sitten otetaan seuraava, kun on se tuolla, juu. Sitten on kirkkolailla suojeltu rakennus, eli kirkko. Sitten seuraava. Rakennusperintölain nojalla suojeltu rakennus on tuossa keskustassa. Ja vielä sitten luonnon muistomerkki löytyy yksi nuolen osoittamasta kohdasta. Ja seuraava. Sitten on sähkölinjoja osoitettu nykyisiä sähkölinjoja ja seuraava. Ja yksi maanalainen sähkölinja ja seuraava. Ja sitten on tuo kaava-alueen ulkoraja osoitettu kaavassa. Ja sitten vielä yleisiä määräyksiä, seuraava kalvo. Eli yleiskaavassa on yleisinä määräyksinä, eli että yleiskaavaa voidaan käyttää rakennusluvan myöntämisen perusteena T-1 ja ET-1 alueina, jotka äsken kävin läpi. Ja sitten lähivirkistysalueet, eli VL-alueet, jotka sijaitsevat asemakaavoitettavaksi tarkoitetun alueen rajauksen sisäpuolella, on maisemaan muuttavan työhön haettava maisematyölupa. Eli nämä oli ne yleiset määräykset, mitä tuossa kaavakartalla on. Tässä oli pikaisesti tämän kaavakartan esittely, ja taisi olla viimeinen kalvo, vai kuinka? Joo, siellä oli vaan sitten näin. Joo, kiitos esittelystä, ja avaan keskustelun tästä asiasta. Olkaa hyvä. Niin, arvoisa puheenjohtaja, kiinnitin tuossa huomioon jo semmoiseen kohtaan, kun mainitsit, että huoltoasemapaikkoja oli 2, mutta polttoaineen jakelupaikkoja on täällä useampia, että
kannattaa huomioida se, että niillä on kaksi eri merkitystä. Joo, kaavaan on merkitty nuo kaksi kohdetta. Haluatko Juha täydentää? Ja oliko muita puheenvuoropyyntöjä? Ei näytä olevan. Kiitos esittelijöille. Ja mennään päätösehdotukseen. Eli kaupunginhallitus esittää valtuustolle Kiteen keskustan osa yleiskaavan hyväksymistä. Ja sen perusteella, mistä on keskusteltu, niin pykälä hyväksytään päätösehdotuksen mukaisesti. Pyytäkää sisälle nuo ulkona olevat esteelliset. Puheenjohtaja, olen esteellinen seuraavan pykälän aikana ja pyydän valitsemaan toisen pöytäkirjan tarkastajan sinä ajaksi. Nyt me on istuttu tässä kohta 2 tuntia. Onko tarve pienelle tauolle tässä vaiheessa? Joo. Jatketaan 7:00, 19:00.
No niin, kahtokkepa kaikki, että se vieruskaverikin on tullut sieltä. Ja tosiaan me tarvitaan tähän pykälään 27 nyt pöytäkirjan tarkastajaksi joku Tiina-Marin tilalle. Esityksiä, kuka meillä on siellä? Käykö Vesalle, että toimit tämän pykälän osalta pöytäkirjan tarkastajana? Selvä, eli Vesa Parviainen tästä pöytäkirjan tarkastajana ja pykälä 27 koskee tätä Pohjois-Karjalan ympäristöterveydenhuollon järjestämistä ensi vuoden alusta alkaen. Ja meillähän tämä Siun sote on tietysti järjestänyt meille vuodesta 2017 jo myöskin ympäristöterveydenhuollon tehtävät. Ja nyt vaan tässä, kun siirrytään tuohon hyvinvointialueelle, niin meidän pitää tää kuntana tämä sopimus allekirjoittaa. Ja tosiaan on pyydetty, että Kitteen kaupunkikin sen allekirjoittaisi 36. mennessä. Eli sen takia tämä asia meillä nyt on käsittelyssä ja keskustelu tästä pykälästä. Ei ole pyydettyjä puheenvuoroja. Päätösesitys on, että kaupunginvaltuusto hyväksyy sopimuksen Pohjois-Karjalan ympäristöterveydenhuollon järjestämisestä 1.1.2023 alkaen ja päätösesitys hyväksytty. Ja kohta käsitelty. Ja pyydetään Tiina-Mari takaisin sisälle. Kiitos Vesa. No niin, ja sitten mennään pykälään 27, Polkka Oy:n osakkeiden ostaminen. Eli Kiteen kaupunginhallitus on hyväksynyt Polkka Pohjois-Karjalan tukipalvelut Oy:n osakassopimuksen kokouksessaan 6.6.2022. Ja nyt asukasluku ja palvelujen oston laajuuteen perustuen Kiteen kaupungin hankittava osakemäärä tulisi olemaan se 500. Ja osakkeen arvo on se 103 euroa osake. Ja näin ollen Kitteen kaupungin omistusosuus olisi se 2% Polkan osakkeista. Ja tämä asia keskustelussa. Ei ole pyydettyä puheenvuoroja, eli päätösesitys on, että kaupunginvaltuusto päättää, että Kiteen kaupunki ostaa Joensuun kaupungilta 500 kappaletta Polkka Pohjois-Karjalan tukipalvelut Oy:n osakkeita, hintaan 103 euroa per osake. Kokonaiskauppa hinnaksi muodostuu 51 500 euroa ja kauppa tehdään tavanomaisin osakekaupan ehdoin. Osakekauppaan tarvittava määrärahamuutos tehdään toisen osavuosikatsauksen yhteydessä. Ja päätösehdotus hyväksytty. Ja asialistalla siirrytään sitten kohtaan 29 osavuosiraportti. Eli ensimmäinen osavuosiraportti ja talousjohtaja Juha Vuorela on luvannut tämän napakasti meille esitellä. Ole hyvä, Juha. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tuo vuoden 2020 ensimmäinen vuosikolmannes niin oli Kiteen kaupunkiorganisaatiolle aika haasteellinen. Venäjän hyökkäyssota, korona aiheutti haasteita, mutta sitä huolimatta nuo keskeiset uudistukset on edennyt. Inflaatio aiheutti vaikeuksia erityisesti sellaisille yrityksille, joiden on vaikea siirtää kohonneita kustannuksia hintoihin. Tilanteesta huolimatta Kiteen työttömyysaste on jatkanut laskua ja huhtikuussa on ollut 13.6%. Työmarkkinatuen saajien määrä laski hieman verrattuna vuoden vastaavaan ajankohtaan ja on tällä hetkellä ollut tuossa huhtikuun lopussa 144. Tällä hetkellä Ukrainasta tulleita pakolaisia on Kiteen kaupungin alueella tuossa huhtikuun lopussa ollut 200. Tällä hetkellä ollaan yli 300 hengen.
kumppanuuspöytiä ei järjestetty vuoden 2022 aikana, koska tuo kaupunkistrategia oli vielä hyväksymättä. Seuraavista kumppanuuspöydistä syksyllä 2022 niin päätetään sitten, kun strategia jalkautetaan ja pyritään yhteistyössä eri toimijoiden kanssa edistämään strategian tavoitteita. Toimialat on alkuvuodesta toteuttanut olosuhteet huomioiden tavoitteita oikein hyvin. Teknisen keskuksen hankkeet on käynnistynyt viime kevään aikana ja rantakentän viimeiset rakennustyöt saatiin viimeistelyvaiheeseen ennen Kiteen kaupungin tarjoamaa pesäpalloottelua. Tämä pesäpalloottelu järjestettiin 15. toukokuuta. Ympäristölautakunnan alainen rakennusvalvonta järjesti 7.4. yhteistyötilaisuuden, jossa rakennustarkastajan johdolla avattiin rakennustarkastuksen toimintaa ja käytiin avointa keskustelua ja yhteistyön sujuvoittamista rakennuttajien kanssa. Sivistystoimi ja vapaa-aikapuoli on jatkanut vahvaa hankepohjaista kehitystyötä. Stop kiusaamiselle hanke on jatkunut nyt keväällä 2022. Merkittävää on myöskin se, että perusopetuksen Arpenkoulu oppilasmäärä on kasvanut vuosina 2021-2022 6%. Ukrainasta tulleista lapsille heille on perustettu kevään aikana 2 valmistavan opetuksen ryhmää. Lukio- ja kansalaisopisto on jatkanut laadukasta työtään. Henkilöstön työhyvinvointikysely toteutettiin maalis-huhtikuun aikana. Kyselyn tulokset osoittavat, että positiivista kehitystä on tapahtunut lähes kaikilla mitatuilla osa-alueilla kyselyiden välisenä aikana. Tämä kyselyn tulokset on analysoitu ja yksiköt määrittelee konkreettiset kehittämistoimenpiteet tulosten pohjalta. Konserniyhtiöstä sen verran, että Kiteen lämpö on käynnistänyt selvityksen Arpen lämpövoimalan korvaamista uudella ja Kiteen kotitalot on saanut ARAlta purkuluvan hakatie 4 DEF-talolle. Kaupungin tuloslaskelma on toteutunut ensimmäisen vuosikolmanneksen osalta odotetusti. Tilikauden tulos huhtikuun lopussa on ollut noin 3 miljoonaa euroa. Toimintakate eli nettomenot 23,3 miljoonaa euroa, eli hieman alle tasaisen toteuman. Nettomenojen toteuma on maltilliset 312 408 euroa, eli 1,4% edellisen vuoden vastaavaa ajankohtaa suurempi. Toimintatuotot on toteutunut 36,5% ja oli huhtikuun lopussa noin 6 miljoonaa ajankohtaa suurempi. Toimintatuotot on toteutunut 36,5% ja oli huhtikuun lopussa 6 miljoonaa euroa. Henkilöstökulut vuoden 2022 ensimmäisellä kolmanneksella oli 33,6%, joten niitä on syytä seurata, koska kulussa ei vielä näy tulevia palkankorotuksia. Verotulot, niitä on kertynyt 12,6 miljoonaa, mikä on 38,7%. Verotulokertymä vuoden ensimmäisellä kolmanneksella on 453 590 euroa korkeampi kuin vuoden 2021 vastaavana ajankohtana. Valtionosuuksien kertymä 14,5 miljoonaa euroa on täsmälleen tasaisen toteuman mukana. Valtionosuuksien kertymä on tarkasteluajankohtana noin 866 000 euroa edellisvuosta suurempi. Nettoinvestointien toteuma huhtikuun lopussa 700 000 euroa ja pitkäaikaisia lainoja on lyhennetty suunnitelman mukaisesti 440 000 euroa, eikä uutta lainaa ole otettu. Puheenjohtaja tässä, osavuosiraportti tiivisti. Kiitos talousjohtajalle ja sitten kommentit ja kysymykset hänelle, jos on nyt tässä vaiheessa, ennen kuin lähdetään tuohon osavuosiraportti-asiakirjaan. Ei ole tässä vaiheessa, eli ottakaa osavuosiraportti ettenne ja en nyt sitä sen enemmän luvuttain, mutta jos teillä on siihen kysymyksiä tai kommentoitavaa tässä vaiheessa, niin puheenvuoro, olkaa hyvä. Sini Törönen, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. No, ihan yleisenä totemuksena on otettava huomioon, että kyse on tosiaan osavuosiraportista ja vuodesta on eletty vasta neljännes. Ja tuossa, niin kuin talousjohtajakin sanoi, niin
haasteita on uudenlaisen maailmantilanteen mukanaan tuomat muutokset myös tällä kiteellä. Venäjä hyökättyä Ukrainaan, moni elämän ja elinkeinoelämän kokonaisuus on muuttunut aika nopealla aikataululla, kuten myös tarve kantaa vastuuta tosiaan sotaan pakoon tulleista ukrainalaisista. Ja sit tätä osavuosiraporttia suurempana kokonaisuutena, kun katsoo, niin Kiteen kaupunkihan on tehnyt hyvää ja ajankohtaista työtä tässä haastavassa ajassa. Yksi osavuosiraportin osa-alue, eli elinvoima- ja omistajaohjaus, nousee kuitenkin selkeämmin esille strategisten tavoitteiden ja toteuman suhdetta tarkastellessa. Ja vaikka me otettaisiin huomioon, että vuosi on vielä kesken, niin siellä on semmoinen osa-alue, kun Kite on elinvoimainen ja vireä kaupunki, ja siinä kohdassa kaksi tavoitetta. Ja ensimmäinen kohta oli, että Kiteen kaupungin vetovoiman lisääminen keinoina kaupunkimarkkinointi- ja maahanmuuttokampanja, jossa strateginen tavoite on merkitty saavutetuksi Ketin kanssa yhteistyössä tehdyllä maallemuuttohankkeella. Kaupunkimarkkinoinnin osuutta ei kuitenkaan ole käsitelty, ja siitä silti hieno esimerkki on tämä aiemminkin mainitsemani Kiteelehtinen, mikä tuli siellä Karjalaisen välissä. Mutta vuottahan on vielä jäljellä, niin ehkä kurssin muuttaminen on mahdollista ja siihen kaupunkimarkkinointiinkin voitaisiin käyttää resursseja strategian tavoitteiden mukaisesti, että pysytään siellä väylällä. Ja sitten se toinen kohta oli kaupungin imagon hallinta sekä profiilin kirkastaminen ja tukeminen, jossa oli teemana se, että Kite näkyy positiivisesti ja omaleimaisesti, ja strategisena toimenpiteenä myönteisen uutisoinnin lisäämisen edelliseen vuoteen verrattuna. Ja tässä on huomattava toteumasta se myönteistä uutisointia on ollut, mutta määrässä ja laadussa todetaan parantamisen varaa. Ja tähän liittyen nousee ainakin minulla ajatus, että Kite todella tarvitsee talonpanostuksia viestintään ja markkinointiin, jossa ensisijainen tavoite on tehdä strategian mukaista työtä laajemmin kuin pelkän tiedottamisen näkökulmasta. Yhtenä esimerkkinä haluaisin nostaa, että Kiteen kaupungin kutostien varressa oleva mainonta, jossa lukee tällä hetkellä, että täällä kiteytyy hyvä elämä, on kuvitukseltaan periaatteessa ihan mukava, mutta ohjaa kummallisesti aivan turhalle ländäyssivustolle kiteytä.fi, jonka ylläpidosta uskoisin olevan kuluja. Strategista hyötyä siitä ei ehkä niinkään ole, sillä otsikot ohjaavat aina edelleen Kiteen kaupungin virallisille sivuille. Ja tämä kiteytä.fi-sivusto ei myöskään näytä vastaavan strategista tavoitetta tai nosta esiin Kiteen tunnettuutta brändinä, vaan saattaa jopa aiheuttaa sekaannusta, eikä pelkästään meidän kaupunkilaisille. Ja tässä elinvoima- ja omistajaohjauksen raportissa todetaan, että elinvoimapäällikön ja viestintäpäällikön tehtävät on todella olleet täyttämättä kevästä 2021 lähtien. Ja kertauksena vielä, että tarve näyttää kuitenkin olevan selkeä, etenkin sen viestinnän osalta. Ja ainakin itse tuolla somessa aktiivisesti seuraan kaikenlaisia keskusteluja, niin siellä kysymyksiä on enemmän kuin vastauksia. Et viestintä vähän kaipaisi panostusta. Elinvoimapäällikön osalta taas en ota sitten sen enempää kantaa, että asiat etenevät varmaan viimeisimpään Ketin uutisointiin liittyen sitten tarkemmin ajallaan. Kiitos. Kiitos Sinille, ja sitten on puheenvuoropyyntö Vesa Parviaiselta, ole hyvä. Nyt jo. Joo, arvoisa puheenjohtaja, tuohon ei ole lisättävää eikä pois otettavaa tuohon Sinin puheenvuoroon. Siinä oli hyviä asioita, ja itsekin puutun tähän viestintä ja tiedottamiseen. Tämä on hyvin tärkeä osio, ja sitähän ei koskaan ole liikaa päinvastoin. Vaikka tässä nykyisessä digielämässä eletään niin kaikki, niin se kuitenkin eri muotoja tarvitaan. Likinnä tuossa talousjohtaja nosti näiden ukrainalaisten opis muuttaminen, niin miten nämä on nyt hoidettu? Tiettäkseni niitä on Kesälahdella aika paljon. Niin minkä verran niitä on Kiteelle tullut, kun mulla ei ole tietoa? Ja sitten miten täältä pääkaupunkiseudulta, eli valtio, saadaanko niistä täysimääräiset tuet sitten, jotta emme joudu itse kovin hirveästi maksamaan näiden osalta?
Ja elikinä kai tämä sivistyspuolelle kuuluu sitten, että miten nämä on kotoutettu. Ja tämä on yksi osio, mikä vaatii kovasti töitä kuitenkin. Kenties näistä osa jää sitten jatkossa. Ja nyt on veikkailu, jotta tämä ei lopukka syksyn mennessä, tämä saattaa vuosia kestää tämä Ukrainan konflikti. Kiitoksia. No niin, kaupunginjohtaja vastaa tässä vaiheessa. Joo, kiitoksia puheenjohtaja. Ja ehkä tuohon Ukrainan tilanteeseen ensin. Eli nämä huhtikuun osaltahan laskutukset on tehty ja ne tehtiin niin kuin toteutuneiden kulujen mukaan. Ja touko, kesä, heinä, elo, syyskuun tuonne tarkka päivämäärä en muista, niin siitä on nyt laadittu sopimus näistä kuluista. Ja se sopimus noudattaa käytännössä sitä Migrin mallia, millä tavoin näitä kuntasopimuksia tehdään. Eli siellä on asukaskohtainen, vuorokausikohtainen hinta, minkä kiteen saa tästä majoittamisesta, mutta se vaan koskee niitä väliaikaisen suojelun hakeneita turvapaikanhakijoita, jotka on majoittuneena kaupungin asuntoihin tai kaupungin vuokrataloasuntoihin, ei yksityisen puolen asuntoihin. Ja sanotaan nyt näin, että se sopimus kattaa kyllä kuluttu. Eli siellä se hinta neliö, sanotaan, että siellä käytetään tämmöistä ARAn taulukkoa ja sieltä on otettu tämä neliöhinta ja käytännössä se on kerrottu 60, eli 64 on tämmöinen keskimääräinen asunnon koko. Ja sitten se on jaettu 3, eli 3 henkilöä ja edelleen 30 päivällä. Ja tästä saadaan se vuorokausikohtainen hinta. Ja se on, jos nyt oikein muistan, niin 8,37 €. Ja siitä tulee ihan järkevä summa, että noin 200 henkilöllä niin se on noin 50 000 € kuussa. Mutta ei sitä hirvittävää ylijäämää jää, että meillä on pikkusen asuntojen hinnat tai vuokrahinnat korkeampia neliöhinnat kuin tässä ARAn keskimääräisessä hintataulukossa tällä alueella. Eli vähän jäähää siitä, mutta tämä 2,4 €, joka sitten kompensoi näitä muita kuluja, niin se mahdollistaa sen, että pikkusen jäädään ehkä plussan puolelle siinä. Ja määristä sen verran, niin tuossa viimeisin tieto, meillä on tällä viikolla vielä huomenna itse asiassa seuraava palaveri. Näitä palavereitahan pidetään käytännössä joka viikko. Meillä oli noin 300 määräaikaista suojelua hakenutta henkilöä. Ja nyt ollaan sitten keskusteltu, samalla kun tuota sopimusta tehtiin, niin pohdittiin, että pystyykö Kiteen alue mahdollisesti ottamaan vielä uusia henkilöitä. Migrin mukaan tänne saataisiin noin 100 henkilöä, mikäli näin ajatellaan, että se on järkevää, se riippuu meistä ja siitä, että minkälainen kyky meillä on vastaanottaa, ja samoin itse voidaan päättää se ajankohta, kun se tilanne sitten on sen kaltainen, että kannattaa niitä ihmisiä tänne ottaa. Ja tiettyjä etuja tässä on, eli se 200 majoitetun henkilön määrä, kun ylittyy, niin sitten meidän pitäisi saada myös sairaanhoitaja ja yksi sosiaalinen. Teemu Vileen on Joensuun vastaanottokeskuksen päästä hoitanut meidänkin asiaa, mutta kyllähän tässä se kaikkein suurin kiitos kuuluu ehdottomasti näille vapaaehtoisille ja muille, jotka ovat tätä työtä tehneet. Että pelkästään kaupungin työntekijöiden pohjalta, jos tätä olisi hoidettu, niin ei olisi niin millään pärjätty. Ja sivistystoimi on hyvin hoitanut näitä asioita sopimukset tosiaan olemassa, ja mikäli tilanne jatkuu sitten pidempään, niin tässä sopimuksessa on optio sinne vuoden 2023 puolelle, olikohan maaliskuun loppuun, jos muista oikein. Eli tämä nyt kulkee aika semmoista tasaista rataa niin kuin hallinnon osalta. Olipahan tuossa Vesalla vielä muita. Ja tuohon äskeiseen ehkä kannattaa sanoa tähän mediapuoleen ja tiedottamiseen, niin täysin samaa mieltä siitä, mikä on tilanne meidän tässä viestintäpuolessa. Erittäin paljon on vielä petrattavaa. Se, että meidän tämmöinen ulkoinen viestintä nyt on kuitenkin ollut positiivista vuoden ajan, niin toki siitä kuuluu kaikille kiitos valtuutetuille ja samoin viranhaltijoille, että ollaan pystytty viestittämään aika yhtenäistä viestiä ja positiivista viestiä.
ja osaltaan samalla tavoin kuin elinkeinopäällikön tehtävän täyttynyt tai viestintäpäällikön tehtävän täyttynyt. Se on odottanut näitä ratkaisuja sitten tulee elinvoimapuolella. Eli ei olisi oikein niin kuin kiva juttu, jos näitä tehtäviä olisi lähty täyttämään etukäteen. Eli nämä isot ratkaisut ja linjaukset täytyy olla ensin kunnossa ja sitten päästä vasta rekrytoimaan. Että nämäkin prosessit vie aikansa ja kuitenkin kyse on kolmen kunnan yhteisestä toiminnasta ja tahtotila pitää olla niin kuin yhtenäinen koko alueella. Ja ehkä näihin asioihin vielä, niin minä olen erittäin tyytyväinen miten poliittisten päättäjien kanssa näitä asioita on viety eteenpäin. Mutta nyt kun on tulossa paljon isoja muutoksia, nyt on tulossa aidosti paljon isoja muutoksia, niin todella kaipaan sitä hyvää keskustelua, rakentavaa keskustelua ja viranhaltijatkin kaipaa aidosti sitä tukea näissä muutoksissa. Eli silloin kun on isoja muutoksia meneillään, niin on helppo myös tehdä paljon hallaa sille työlle, että nyt on niin kuin se yhtenäisyyden aika ja sillä tavoin me päästään näistä isoista muutoksista. Se ei tarkoita sitä, etteikö voi olla eri mieltä ja esittää myös kritiikkiä, mutta että me sitten kun tullaan päätösten kanssa ulos, niin sitten pystytään seisomaan niiden takana ja mielellään viranhaltija, että minäkin otetaan niitä neuvoja ja ajatuksia vastaan, miten näihin muutoksiin pitäisi suhtautua ja mitä kaikkea pitää ottaa huomioon. Että se nyt on erityisen tämmöinen ehkä minun osalta ja myös johtavien viranhaltijoiden osalta semmoinen keskeinen ja iso viesti. Mutta Ukrainasta tulleiden osalta niin näkisi, että meillä on vähintäänkin kohtuullisen hyvin tilanne hallinnassa. Ja toki tuossa Ketiltäkin saatiin vähän lisää resursseja koordinoimaan tätä kokonaisuutta. Että ei olla pelkästään pari viranhaltijaa ja vapaaehtoisten varassa. Kyllähän tämä on aikamoinen ylimääräinen puristus ollut, mutta niinhän tämä näyttää, että joka vuosi tulee näitä ylimääräisiä puristuksia aina jossain vaiheessa. Joo, kiitos. Haluaisiko sivistysjohtaja vielä kommentoida varhaiskasvatuksen ja valmistavan opetuksen sekä kotouttamisen osiota? Ole hyvä. Puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut. Tosiaan ukrainalaisten mukana Kiteelle on tullut myös paljon lapsia ja nuoria. Lyhyesti tilanne on se, että keväällä tuossa Kesälahden pitäjän ja Kesälahden koululla aloitettiin kaksi valmistavaa opetuksen ryhmää. Siellä taisi Suvivirren kohdalla olla noin 35 niitä ukrainalaisia oppilaita. Ja sitten samalla kun aloitettiin nämä valmistavan opetuksen ryhmät, niin sitten aloitettiin myös avoin varhaiskasvatus. Tarkoittaa sitä, että se oli noin pari tuntia päivässä. Siellä oli myös huoltajat tai äidit tässä tapauksessa lasten mukana. Ja nyt sitten pikkuhiljaa, kun äidit on siirtynyt työelämään tuolla Kesälahden puolessa, niin sitten lapset on myös sitten siirtynyt ikään kuin normaaliin varhaiskasvatukseen. Ja oikeastaan sama tilanne vähän sitten pienempi muotoisena ollut tässä Kiteen keskusta-alueella, eli tuossa Arpen koululla on jo ennestään pyörinyt pari valmistavan opetuksen ryhmää, niitä ukrainalaisia nuoria, ketä peruskouluikäisiä nuoria, ketä tänne on tullut, niin ne on mahtunut niihin kahteen ryhmään hyvin tämän loppukevään ajaksi ja sitten oikeastaan varhaiskasvatuksessa myös, niin sinne on toki nyt ukrainalaisille perustettu oma ryhmäkin, mutta sitten myös varmaan kesän mittaan ja syksyn mittaan niin sijoitetaan heitä sitten ihan normaaliin ryhmiin. Kielikysymys on tietysti jonkinlainen haaste. Venäjän kieli auttaa vähän, varsinkin aikuisten kanssa sillä pystytään kommunikoimaan. Siihen meille löytyy tietotaitoa ja nyt sitten sekä koulupuolelle että varhaiskasvatukseen on palkattu näistä Kiteelle saapuneista ukrainalaisista. Siellä on opettajataustaisia ja varhaiskasvatustaustaisia
ihmisiä tullut, niin heitä on sitten avustavia tehtäviä palkattu ja sitä kautta heidän kielitaitoa sitten hyödynnetty. Iso ja mielenkiintoinen kysymys on tietysti syksy. Se tulee yllättävän nopeasti. Tällä hetkellä voidaan vaan niin kuin arvailla, että paljonko meillä on lapsia ja nuoria ja toki aikuisiakin täällä esimerkiksi siinä vaiheessa, kun 10. päivä elokuuta koulut alkaa. Keväällä kun kyselty ja tietysti ihan inhimillistä, että kaikki on lähdössä kotiin Ukrainaan heti, kun se on mahdollista, mutta päivä päivältä se tietysti tuntuu, että se on vaan myöhemmin ja myöhemmin se mahdollisuus sitten, että sinne pääsee, ei ole tilanne mihinkään ratkennut. Nyt on kesälahdella pyöritetty suomen kielen kurssia aikuisille oikeastaan ihan syksyä silmällä pitäen. Sama on myös tässä Kiteen keskusta-alueella ollut useitakin suomen kielen kursseja jo tämän kevään aikana ja sillä tietysti varaudutaan siihen, että tänne saapuneet ukrainalaiset toivottavasti hakeutuisivat esimerkiksi johonkin paikalliseen kouluun opiskelemaan ja sitä kautta sitten työelämään tai siirtyisivät sitten työelämään suhteellisen sujuvasti tästä kesän jälkeen. Siellä on paljon ammattitaitoisia ihmisiä ja toki välillä tuolla lehissäkin on juttuja, että on työpaikkoja löytynyt osaaville ihmisille ja sitä tietysti toki toivoisi, että mahdollisimman monelle löytyisi. Tuntuu, että työhalukkuutta esimerkiksi on ja niin kuin sanoin, niin monen ammatin taitajia on. Varmaan tässä, niin kuin sanoin, niin seuraava mielenkiintoinen kysymys on tämä syksy, että paljonko meillä on ukrainalaisia elokuun puolivälissä täällä. Sitten ehkä näistä maahanmuuttoasioista, niin Kiteelle nyt aika paljon tämänkin vuoden puolella, tuossa katsoin just tilastoja, niin Kiteen väkilukuhan on vaan vähentynyt 6 henkilöllä ensimmäisen 4 kuukauden aikana. Ja nettomuuttovoittoa taisi olla 32 henkeä Kiteelle, joista 30 on sitten ulkomaalaistaustaisia. Vähän sitten täällä tätä kotouttamissuunnitelmaa Kiteen kaupungin toimesta ja muiden toimijoiden toimesta tehty, mutta niin kuin tässä nyt on tämänkin kriisin tiimoilta huomattu ja sitten näiden vuosittain kasvaneiden maahanmuuttajamäärien puitteissa, niin hirveän hyviä resursseja ei tällä hetkellä ole, tai ne on sanotaanko vähän hajanaiset meidän resurssit tällä hetkellä, eikä ehkä semmoista punaista lankaa tai selkeää toimintalinjaa tällä hetkellä löydy. Maahanmuuttoasioissa toivotaan, että se nyt tuossa syksyn mittaan saadaan resurssoitua ja selkeytettyä sitten paljon paremmin. Kiitoksia. Joo, kiitos Matias. Joo, ja meillä käsittelyssä edelleen osavuosiraportti ja seuraava puheenvuoro Matti Kososelle, ole hyvä. Joo, minä ensin vastuun tuolle kaupunginjohtajalle. Totta kai me tuetaan kaikkia hyviä päätöksiä, mutta lähestymistapa olisi voinut olla vähän toinen. Valtuutetun lukkoon lehdestä, että keti lakkautetaan. Ja kyllä se aikamoisena yllätyksenä tuli, kun siinä ei lukee mitään selitystä minkä takia. Tässä olisi ollut kyllä iltakoulun paikka ennen tuommoista tiedottamista. Voisi jopa ajatella, että pikkasen hiastettaisiin sitä tahtia, pitäisi elokuun alussa iltakouluja. Myös mielellään kuultaisiin, minkä takia ollaan keti lakkauttamassa. Ja onko se ainut vaihtoehto? Samoin myös se, että mietityttää, että kun nämä sote-palvelut jäi pois kunnalta, kunnan vastuulta, niin puhuttiin, että kunnalle jääb ne ydinpalvelut. No nyt ydinpalvelut annetaan Joensuun Business Joensuulla, yksi niistä ydinpalveluista. Tässä niinku vaan ei liittynyt siihen asiaan, minkä takia mie hyvin tämän puheenvuoron, mutta
ihan en malttanut olla sanomatta tuota iänne, mitä minä ajattelin. Itse asiassa tämä asia osaavuusikäpuhti, niin tähän näyttää ihan hyvälle. Ollaan kestetty budjetissa. Investoinnit on, synti ei näy tässä, mutta minä tiedän, että se on tehdyn aikataulun mukainen. Ainakin tässä vaiheessa ne ei ole myöhässä. Siltä osin on ihan hyvä. Sitten yksi asia, mikä tässä voinut jossain muussakin pykälässä ottaa esille, mutta mä ajattelin, että ehkä se on tässä on soveliaanotto. Siellä ei ole missään, tai ainakaan mieläytänyt mitään selityksiä niille, mitä on vielä tehnyt tekemättä ja minkä takia. Kesälahtelaisena minua kiinnitti huomioon ensin tämä Kaihkalan lomakeskus. Siinä oli puhetta, että keväällä pannaan ne huutokaupata ne mökit. En ole kuullut ainakaan vielä edes aikataulua, milloin ne huutokaupattaa. Siinä kuitenkin puhutaan miljoonaomaisuudesta. Toivoisin, että tehtäisiin pikaisia päätöksiä sen suhteen, miten nämä edetään. Ja sitten viime vuotena näihin aikoihin tehtiin kesälahdella hallikauppoja, asuntokauppoja, myötiin kerrostalo tai päätettiin myyvä. Niitä kauppoja ilmeisesti on vielä tänä kämpänä tehty. Sitten en muista, enkä viittinyt kaivella miten ne päätökset meni sen Kesälahden vanhainkoin ja terveyskeskuksen osalta. Kun sitä on lämmitetty 10 vuotta läpi talvet ja se on ollut tyhjillään. Ja viime kesänä käsittääkseni oli päätös, että se puhjetaan poikkeen. Ja sitten se muuttui niin, että pannaan kuitenkin myyntiin. No, ostajia ei löytynyt, mutta ei ole mitään tapahtunut sen suhteen. Ei myö, vaan onko se aikomus pitää vielä ensi talvi lämpimänä. Puhutaan kuitenkin 10 tonnien kustannuksesta. No se kesälahden osalta. Sitten yksi, mikä iäisyyskysymys, niin tämä näyttelytila. Minä jotenkin oletin, että meillä olisi semmoinen oikein vetovoimainen näyttely pystyssä, jos ei nyt kesäkuussa, niin heinäkuun alussa ainakin. Mutta taitaa mennä ensi vuoteen sekin. Joskus toivoisin, että tehtäisiin päätöksiä ja sitten valvottaisiin, että ne päätökset pannaan täytäntöön. Tässä lyhyesti minun huomautukset tältä osin. Joo, kiitoksia ja tosiaan arvoisat valtuutetut, niin esimerkiksi tässä näyttelytila-asiassahan ollaan kyllä edetty ja sinne ne suunnitelmat on olemassa. Se, miten nämä alkuperäiset rahoituskuviot on muuttunut, niin sinne on paljon meistä riippumattomia syitä, eli nyt tähän ELY-keskukset on vielä tässä edellisessä ohjelmakaudessa ja se tarkoittaa sitä, että heillä on 10 miljoonan normaali budjetti, mitä he pystyvät vuosittain käyttämään yrityspuolen ja näihin julkisiin kohteisiin. Ja tänä vuonna sitä rahaa on noin 3,5. Ja en muista montako keskustelua kaiken kaikkiaan tästä rahoituksesta on käyty, mutta kun otetaan huomioon tämä heillä tällä hetkellä jaossa oleva rahan määrä, ja sitten se, että paljonko on tullut yrityspuolelta hakemuksia, niin siinä pisteytyksessä, millä sitä rahaa on mahdollista saada, niin tämän tyyppiset hankkeet ei tällä hetkellä menesty millään oikein. Ja nyt semmoinen ajatus on, että tehdään tietyt asiat nyt syksyn aikana valmiiksi, ja vuokrasopimuskin on tuolla
käsittääkseni vuokraantajalla lausunnolla, eli minä ihan väärin tiedän. Joo. Ja tuota, se on käyty läpi, mutta tämä maaseuturahastopuolen rahoitus, niin se ei toteudu tänä vuonna, että se täytyy kyllä nyt tässä vaiheessa hyväksyä. Ja sitten tuosta halli- ja kerrostalokaupasta, niin kyse on kuitenkin yrittäjästä, niin sen verran voi sanoa, että kyllähän tämä Ukrainan tilanne muutti jossakin mielessä suunnitelmia, mutta ei sitä sen enempää. Hallin osalta niin tuota, se on tässä mahdollistakin, mutta nyt mietitään, että missä vaiheessa sitten tämä kauppa käytännössä toteutuu. Ehkä joku laskee päässä 1+3 ja päätyy siihen 4, mutta se on aika pitkälle tästä riippuva asia. Ja Karjalan lomakeskuksen osalta, niin siinä ei ole kyllä edistytty siinä tahdissa, kun oli tarkoitus, eli sitä huutokauppaa ei ole pystytty pitämään. Ja nytten käsittääkseni ensi viikolla sitten on nämä vierailut sinne, eli tekninen lautakunta vierailee ja hallitus vierailee sitten perjantaina. Ja se on laahannut perässä ja sille ei oikeastaan mitään tämmöistä niin kuin isoa syytä ole. Maanmittauslaitoksen kanssa käydään vielä jonkun asteista keskustelua, että he suostuu purkamaan sieltä heidän osaltaan tämän vuokrasopimuksen. Mutta ei siinäkään piti mennä yksityiskohtiin, että pyritään selvittämään 29. päivä on siinä deadline, että se pitäisi onnistua. Että sanotaanko näin, että silloin kun asioita jää niin kuin tiettyyn pisteeseen, niin sitten se hallinnolliset kemuratkin mutkistuu ja sinnekin on selvityksiä lähettänyt ja meillä on ollut siinä lakimieskin apuna ja niin edelleen. Ja kaupunginhallitus on tehnyt päätöksenkin, mutta edelleenkin maanmittauslaitoskin toimii tiettyjen pykälien mukaan, eikä heillä ole niissä oikeastaan joustoparaa myöntää. Mutta ei se niin kuin tule enää tämä prosessi kaatumaan, se ei ole mahdollista. Mutta lyhyesti näin. Olipahan vielä Matilla muita juttuja. Joo. No, Kari ehkä pystyy sitä vanhaan kodin myyntiprosessista tarkemmin. Siinähän oli yksi tarjous. Ja sitten, koska pitänyt kauppaa lähteä tekemään, niin sen jälkeen sitä henkilöä ei ole saatu kiinni. Eli kyllä sitä kertaalleen yritettiin myydä, mutta sitten ostaja vetäytyi. Kyllähän tässä syksyllä nyt on se vanhainkodin osalta päätöksenteon paikka ja sanotaan, että pari muutakin rakennusta. Tänään käytiin koko tätä meidän kiinteistökantaa läpi. Meillä oli suunnittelupäivä, aloitettiin 9:04 itse asiassa sitten tämä kiinteistöpuolta selviteltiin, että miten näihin kanssa edetään. Ja aiempiin keskusteluihin liittyen, niin nyt on jonkunnäköinen pohja. Pari sinne vielä jäi semmoista kohdetta, joista keskustellaan. Tämä valmistelu on tehty nyt koko ajan senkin asian eteen. Kyllä tyhjien tilojen kustannuksia täytyy saada laskea. Se on aivan selviä. No niin, nyt mulla ei ole havaintoja muista puheenvuoropyynnöistä. Onko kenellä vielä? Ei näytä olevan, eli mennään päätösesitykseen. Eli kaupunginvaltuusto merkitsee osavuosiraportin 1/2022 tiedokseen ja näin tiedoksi saatettu. Kiitos. Sitten on esityslistan kohta 30, talousarvion investointiosan muutos. Ja oliko talousjohtajalla tähän esitys? Kiitos. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, tuo vuoden 2022 talousarvio investointiosaa esittää muutosta. Se on sivistys- ja vapaa-aikalautakunnan investointi Hutsi yleisurheilukentän kunnostukseen, niin se rahoitusosuus 50 000 ei toteudu. Tämä tarvittava rahoitusosuus esitetään katettavaksi, että siirretään tuolta teknisen lautakunnan investoinnista kiinteistöjen jäädytys 52 000 tuolle sivistys- ja vapaa-aikalautakunnan yleisurheilukentän
kunnostukseen. Näin ollen siitä ei tuohon nettoinvestointeihin tule muutosta. Se pysyy samana. Tarjousten perusteella tuon kunnostus tulee maksamaan tuon 202 000 €. Ja kaupunginjohtaja, ole hyvä. Joo, kiitoksia puheenjohtaja. Eli näitä rahoja kun haetaan, niin tässä meidän vapaa-aikapäällikön ja teknisen puolen kanssa sanotaan näin, että meneteltiin sillä tavoin, että kaksi hakemusta laitettiin sisään. Toinen liittyy tähän yleisurheilukentän kunnostamiseen ja toinen sitten tuohon rakennettavaan leikkipuistoon. Ja tiedettiin toki, että todennäköistä on, että kahteen ei saada sitä rahaa. Mutta tällä kertaa tämä niin kuin meni hyvin, eli tuohon leikkipuistopuolelle tuli melkein se, mitä haettiin, vähän reilu 130 000. Ja näin ollen nyt sitten joudutaan tekemään tämä muutos, että saadaan myös tuo yleisurheilukentän pinta kunnostettua. Eli meillä oli siellä kaksi vetämässä, ja kun ei tiedä aina, miten se rahan jako tulla käytössä menee tuo urheilupaikkarakentamisen osalta, niin tämmöinen ratkaisu tehtiin ja meistä se oli erittäin hyvä ratkaisu, että tämä isompi hakemus hyväksyttiin siellä. Ja tuosta kentästä vielä sen verran, niin sitähän on pyöritelty meidän investointisuunnitelmassa useamman vuoden ajan ja sanotaan, että nyt se täytyy niin kuin tehdä. Eli jos me vielä lykätään sitä, niin sitten seuraavassa vaiheessa kunnostusprojekti on huomattavasti merkittävämpi ja jouduttaisiin niitä pohjatöitäkin tekemään. Nyt todennäköisesti selvitään tällä 200 000 € investoinnilla ja Tapsa on valmiiksi jo kilpailuttanut ehdollisena tämä urakan. Eli urakkakin on kilpailutettu ja siihen hintaan ei tule muutoksia ja pystytään heti elokuussa tämä urakka aloittamaan. Eli saa se kentän pintakuntoon. Tämmöinen tausta, jos ihmettelette, että miksi ei saatu rahaa tähän kentän pinnan. Ja avaan keskustelun tästä asiasta. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Keskustelu päättyy ja päätösesitys on, että kaupunginvaltuusto hyväksyy liitteissä esitetyt talousarvion muutokset vuoden 2022 talousarvioon. Esitys hyväksytty. Sitten kohtaan 31. Keskusvaalilautakunnan vaali. Ja siellä kokoomuksen valtuustoryhmä on ilmoittanut, että heidän keskusvaalilautakunnan edustajansa vaihtavat paikkaa siten, että Lilja Konttinen Miinalainen siirtyy varsinaiseksi jäseneksi ja Mikko Jokinen varajäseneksi. Onko teillä tähän vielä jotain lisättävää? Eli tämä meillä päätösesityksenä ja keskustelu. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Päätösesitys hyväksytty. Kohta 32. Osmo Pirhosen valtuustoaloite koskien kosteikorakentamista Kitejärven läheisyyteen. Ja siellähän meillä on päätösesitys, että kaupunginvaltuusto hyväksyy asiasta annetun selvityksen ja päättää merkitä valtuustoaloitteen loppuun käsitellyksi. Onko tässä Osmolla halu kommentoida? Ole hyvä. Joo, kiitoksia arvoisa puheenjohtaja. Tässä on nyt esimerkki semmoisesta aloitteesta ja hankkeesta, joka on tapahtunut ja toteutunut erinomaisesti ja hyvällä yhteistyöllä. Tässähän alun perin jo silloin 4 vuotta sitten niin ELY-keskus, ne jotka näitä suunnittelee tänne maakuntiin, niin niiden kanssa oltiin ennen aloitteen tekemistä jo yhteyksissä ja tunnusteluja siitä, että onko tämä mahdollinen heidän kautta rahoitusta. Ja siitä todella suuri kiitos sitten tästä meidän tekniselle osastolle ja Kari Siposen johdollahan tämä on sitten siellä hoitunut. Ja se mitä alun perin siitä niin kuin oletettiin, niin tämähän on muodostunut niin kuin ainakin 2 kertaa paremmaksi, mitä oletus. Alun perinhän oli niin kuin lähtökohta se, että se toimisi niin kuin noiden vesien puhdistajana ja mikä sen kosteikon niin kuin tarkoituskin on, mutta nyt siitä onkin yllätys muodostunut kuntalaisille ja kaupunkilaisille tämmöinen erinomainen viihtymispaikka ja käyntikohde niin lapsille kuin vanhemmallekin väelle. Ja
sitten tähän on matkan varrella osallistunut monet järjestöt. Siellä on käynyt Leijonat ja mitä kaikki vesomassa sitä. Ja sitten sinne on tullut esityksistä uusia rakennelmia, vessat ja tuota nuotiopaikat. Ja tämä on niinku just sellaista niinku asioita pitää hoitaa, että yhteistyöllä, että kaikki tämmöisiin asioihin niinku lisää mausteet ja tämmöiset toiveet pitää ottaa huomioon ja sitä mukaan, kun ne on mahdollista, niin tehdä. Ja nythän se on mennyt tosi hyvin, että maanomistajat on ympäriinsä siinä ollut mukana, ja jos vielä saadaan sitä vähän sen tämän puhdistamon puolen reunaa siistittyä, niin sehän on oikeastaan täydellinen. Että erinomaisen suuri kiitos tekniselle osastolle ja Kari Siposelle tästä. Kiitos. Joo, kiitos Osmolle ja kiitos tosiaan tuosta aloitteesta ja sen toteutuksesta. Ja näin, tältä osin valtuustoaloite on loppuun käsitelty. Kohta 33. SDP:n valtuustoaloite rautatieaseman tienoon päivityksestä. Ja siellähän meillä on myöskin esitys, että kaupunginvaltuusto hyväksyy asiasta annetun selvityksen ja päättää merkitä valtuustoaloitteen loppuun käsitellyksi. Onko tästä tarve keskustella, kommentoida? Rautatieasemahan on nytten siistin näköinen ja myöskin Hullu Jussi valastu ja maalattu ja on edukseen tämä meidänkin asema tällä hetkellä. Että ainahan sitä tietysti voi sipistellä siistimmäksi, ottaa mallia kesälähen rautatieasemasta. Joo, eli tältä osin tämä valtuustoaloite loppuun käsitelty myös. Ja sitten, onko meille muita asioita? Minulla on yksi ilmoitusasia, pieni hetki. Eli valtuustolle on tullut tämmöinen kutsu. Ja luen sen teille kaikille. Eli tervetuloa Reumaliiton 75-vuotisjuhlaan ja valtakunnallisen reumaviikon avajaisiin sunnuntaina 9.10.22 kello 13 Sivistys- ja kulttuurikeskus Ilmariseen koulutie 3. Ja kutsujina Keski-Karjalan Reuma ja Tules ry. Eli koskee kaikkia valtuutettuja. Eli tervetuloa juhlimaan 75-vuotista Reumaliittoa. Joo, onko sitten aloitteet? Oliko Raija-Liisalla? Anteeksi. Kiitos puheenjohtaja. Meillä on tällainen valtuustoaloite. Kun Kiteellä on joitakin kiinteistöjä, mitkä ovat yleishyödyllisiä, mutta siitä huolimatta niille on määritelty kiinteistövero, niin pyydetään ystävällisesti arvioimaan sitä, että olisiko nämä kiinteistöverot mahdollista poistaa kyseisiltä kiinteistöiltä. Kiitos. Onko sulla kirjallisena tämä? Niin, joo, kiitos. Tuo tänne. Laitetaan eteenpäin. Onko muita aloitteita? Sinni Törönen, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Kiteen kokoomuksen aloite on Meijerinrannan ja Postinrannan alueen edelleen kehittäminen. Kiteenjärven saavutettavuus virkistysalueena kaupunkikeskustassa on asia, josta voisimme tehdä kiteeläisen ylpeyden aiheen. Hieno esimerkki tästä yhteistä virkistysalueesta on jo rantapuiston alue kosteikon ympärillä, kuten Osmo tuossa äsken kertoi. Meijerinrannan alueella on myös viime vuosina tapahtunut paljon kehittämistä. Viimeisimpänä Meijerinrannan ja Postinrannan välisen alueen maanpuhdistustyöt. Ja maanpuhdistustöiden myötä kiteeläisten paljon käyttämä ja Kiteen nuorkauppakamarin rannan kehittämisprojektina tehty ulkoilupolku on nyt kuitenkin poistunut käytöstä. Postirannasta alkava ja Palokunnan rantaan päättyvä ranta-alue polkuineen ovat olleet pitkään alueella liikkuvien käytössä, mutta poluston
ja alueen kokonaisuuden kehittäminen ulkoilu- ja virkistyskokonaisuudeksi voisi tuoda alueelle vähän lisää positiivista pöhinää ja mahdollisesti jopa yrittäjyyttä järven saavutettavuuden parannuttua. Ja aloitteemme on, että kaupunki ohjaa omistamansa alueen kehittämistä. Ja näkisimme ranta-alueen mahdollisuudet kaikkien kuntalaisten ulkoilu- ja virkistysalueena seuraavin toimenpitein. Selkeän polkupohjan rakentaminen ja osittain uudelleen rakentaminen Postirannan ja Palokunnan rannan väliselle alueelle. Vedenpumppaamon ja Palokunnan rannan välisen alueen selkiyttäminen venepaikkojen suhteen siten, että venepaikat olisivat merkittyjä ja niiden siistinä pitäminen ja vuokraaminen sekä saavutettavuus olisi helppoa. Meijerin rannan ja Postirannan väliselle alueelle Jokiteen nuorkauppakamarin aiemmin rakentaman polun, piknikalueen ja penkkien palauttaminen käyttöön. Tähän toivoisimme kiinnitettävän erityistä huomiota, sillä alkuperäinen polun parannustyö tehtiin talkoovoimin hanketyönä ja asiasta kiinnostuneiden kuntalaisten taloudellisilla avustuksilla. Ja polun yhteydessä olleen infotaulun voisi samalla uudistaa ja siihen lisätä ehkä enemmän infografiikkaa. Meijerin rannan ja Postirannan väliselle ranta-alueelle kevytrakenteisempia laitureita mato-ongintaa varten ja mahdollistamaan vaikka kajakilla melomaan lähtemisen Meijerin rannasta. Kiteen nuorkauppakamari sai tähän toiveen polkupohjan rakennustöiden yhteydessä muun muassa Kiteen kalakavereilta. Palokunnan rannan käytön selkeä opastus ja parkkipaikkojen opasteet niin Meijerin rantaan kuin Postirannan alueellekin. Lisäksi mahdollisuus esteettömään kulkuun Postirannan alueelle, esimerkiksi Olkontien päästä lähtevää polkupohjaa hyödyntäen. Alueen rakennuskannan siistiminen ja tai maisemointi tarvittavalta osin, etenkin Meijerin rannan osalta. Ja yksi erityistoive. Alueen kehittämiseen nostamme esiin yhtenä ensisijaisimmista asioista Uimarannantien saavutettavuuden jalankulkijoille. Ilmarisen tien ja Savikontien välinen risteys on melko voimakkaasti liikennöity ja tieprofiililtaan haastava jyrkän mäen vuoksi. Ilmarisen tien ylitystä Uimarannan tielle ei ole suunniteltu jalankulkijoille ja turvallisuus on kyseenalainen. Niin pyöräilevien lasten kannalta kuin ja etenkin Kotkonnun taloyhtiön iäkkäämpien asukkaiden kannalta, joiden on vaikea saavuttaa kotipihaa turvallisesti, etenkin talvella liukkaiden säiden aikaan. Kiitos. Joo, kiitos Sini. Toimitatko tänne, niin laitetaan eteenpäin. Oliko muita aloitteita vielä? Ei näytä olevan, kiitos. No niin, tältä osin meidän kevätlukukauden viimeinen kokous on päättynyt. Kesäloma odottaa. Kiitän kaikkia ja toivon lämmintä kesää, hyvää juhannusta. Mutta tämän kokouksen jälkeen meillä on vielä kyselytunti, älkää vielä lähtikö kakkukahveille sitten tuonne alas. Mutta kiitos kaikille erinomaisesta yhteistyöstä. Jatketaan samalla tavalla sitten syksyllä. Kokous on päättynyt. Ja tosiaan kysely...